tulivuoria me ei kauheasti ajatella ainakaan täällä Suomessa, mutta tuossa vuodenvaihteessa tai alkuvuodesta ne tuli isosti meillä otsikoihin, kun Tyynellä valtamerellä Hunga Haapain tulivuori purkautui. Ja tämä oli voimakkain meidän planeetalla tapahtunut vulkaaninen räjähdys 30 vuoteen. Mutta tulivuoritoimintaa hän on tapahtunut tässä jo joitakin miljardeja vuosia, ja se on ehdottomasti yksi merkittävimmistä meidän planeetan pinta- ja ilmastoa muokkaavista prosesseista, ja myöskin muilla planeetoilla, missä tätä esiintyy. Ja viime aikoina on puhuttu myös paljon niin sanotusta supertulivuorista, jotka saa purkautuessaan planeetan laajuistakin tuhoa. Mutta koska tulivuoret ei ole meille useimmille meistä kauhean tuttuja, niin keskitytään nyt siihen, että mitä tulivuoren purkauksessa oikein tapahtuu, miten niitä voi ennustaa, miten tulivuoret on vaikuttanut meidän planeettaan sen historian aikana, mitä me tunnetaan, mitä ne kertoo tästä planeetasta, jolla me eletään, ja mitä niistä supertulivuorista nyt oikein pitäisi ajatella. Ja meille on tästä tullut kertomaan dosentti Arto Luttinen Helsingin yliopistosta. Oikein paljon tervetuloa, Arto, suoraan Kiilapäältä. No niin, Anne, kiitoksia ja terveisiä tosiaan täältä Lapin perukoilta pääsiäisloman vietosta. Mukava päästä kertomaan tulivuorista. Olen tosiaan Helsingin yliopistossa töissä ja siellä erityisesti luonnontieteellisen keskusmuseon geologian yliintendenttinä. Siellä vastaan kansallista geologista kokoelmista. Ja mun oma tutkimustoiminta on jo useamman vuosikymmenen ajan nimenomaan keskittynyt tulivuoriin ja erityisesti tämmöisiin valtaviin laakiobasalttipurkauksiin, joista tänäänkin sitten ajattelin muutaman sanan kertoa. Tuossa Annen johdannossa olikin tätä tematiikkaa, eli tarkoituksena on käydä aika laajasti monelta kantilta läpi tulivuoreen liittyviä asioita. Tämä lähestymistapa on pakostakin aika pintapuolinen, ja mielellään vastaan sitten esitelmän jälkeen kysymyksiin, jos teillä tämän esitelmän aikana sellaisia mahtaa sitten nousta pintaan. Mutta lähdetäänpäs matkalle tulivuorten maailmaan. Jos mä saan tämän. No niin, nyt heti tuli tekninen ongelma, että jostain syystä ei niin kuin halua vaihtaa. Tapahtui Timo Prustillekin viimeksi. Käynnistä uudestaan se. Mun pitää, joo. Katsotaan tuolta noin. Jospa nyt, no niin, nyt päästään liikkeelle. Eli mun esitelmän alkuosa niin liittyy tulivuorien ominaisuuksena. Mitä tulivuoret on, miten ne syntyy ja minkälaisia erilaisia tulivuoren purkauksia sitten voikaan tapahtua. Ja sitten loppuosassa keskitytään enemmän siihen, että minkälaisia vaikutuksia ja merkityksiä tulivuorilla on ollut ja on sitten nykyään ja myös tulevaisuudessa. Ensimmäisenä määritelmä. Tulivuori on sellainen paikka, jossa maan sisältä nousee sulaa kiveä eli magmaa. Aika usein siihen purkausaukon ympärille kasaantuu jonkinlainen kohuma, joka voi olla montakin kilometriä korkea oikea vuori, mutta sitten taas toisinaan siihen ei välttämättä tulivuoren ympärille mitään varsinaista kumpua nousekaan, vaan on pelkästään oikeastaan halkeama maassa, josta sitä magmaa sitten aika ajoin purkautuu. Tämä sinänsä yksinkertainen asia, niin tämä on omalla tavalla niin kuin aika jännittävä juttu, koska ei ole mitenkään itsestään selvää, että missä maan sisällä ylipäätänsä on sulaa kiveä, joka voisi purkautua ja tulivuori voisi syntyä. Kaiken tämän taustalla on sellainen fakta, että maapallo on planeettana hyvin kuuma. Eli maapallon sisus on edelleen, se on ollut hyvin kuuma jo 4,5 miljardia vuotta. Jos me pystyttäisiin joltakin valtavalla omenankuorimisveitsellä kaapimaan tästä maapallon pinnalta ohut siivu pois, tuommoinen muutama kymmentä kilometriä tätä kylmää kalliota pois, niin maapallo näyttäisi tältä näin kuorittuna.
heti tuossa ohuen kuoren alla niin lämpötila ylittää 1000 celsiusta ja maapallo hohkaisi tämmöisenä magmaplaneettana avaruudessa, jos se voitaisiin tehdä. Ja kun mennään tuonne maapallon ytimeen saakka, niin siellä lämpötila vastaa suurin piirtein auringon pintalämpötilaa noin 5000-6000 celsiusta. Ja vulkanismi on seuraus siitä, että tämä kuuma planeetta pyrkii jäähtymään. Keskeltä sisältä kuuma planeetta pyrkii haihduttamaan sitä lämpöenergiaa tuonne avaruuden kylmyyteen. Ja tämä energia pistää sitten maapallon sisäosat liikkeelle kuuhumaan, kiertämään siellä ja sitä kautta ruokkii sitten vulkanismia myös. Maapallo on edelleen hyvin kuuma ja sen takia maapallo on edelleen vulkaanisesti hyvin aktiivinen. Jos olisi joku pienempi planeetta kyseessä vaikkapa Marsin tilanteessa, niin Marsin vulkanismi on hiipunut sen takia, kun se planeetta on jäähtynyt jo niin paljon aurinkokunnan synnyn jälkeen. Se, että missä tulivuoria syntyy, missä magmoja syntyy, niin tosiaan ei ole mitenkään ihan itsestäänselvä asia. Tällaisena johdantona tähän aiheeseen, niin tässä on halkileikkaus maapallosta. Varmasti kaikille teille tuttu, että maapallon sisällä on rautaydin, jonka sisin osa, sisäydin on kiinteä rautanikkelimetallia, ja sen päällä oleva ulompi, jossa tätä rautaydintä on sulassa tilassa. Tuo maapallon ydinhän on suurin piirtein Mars-planeetan kokoinen, eli se on oikeastaan aika jännä, kuinka meillä on tuolla oman planeetan sisällä tuommoinen Mars-planeetan kokoinen rautapallo. Sen päällä on kivinen aines, vaippa, ja pääosa tätä vaipasta on niin sanottua konvektiovaippaa, eli tarkoittaa sitä, että se vaipan aine siellä hitaasti virtaa. Nyt hyvin tärkeää on ymmärtää se, että tämä virtaava vaippa on kuitenkin olotilaltansa kiinteä. Se on, eli se ei ole sulaa, siellä ei ole magmaa tuolla maan uumenissa, niin kuin jossakin oppikirjoissa väitetään, vaan tämä kiviaines suuren kuumuuden takia pystyy liikkumaan hitaasti. Suurin piirtein samaa vauhtia kuin ihmisen kynsi kasvaa, niin tuolla maapallon sisällä nuo kivi voi pystyä virtaamaan. Vaipan yläosa on edelleen tietysti kiinteä, ja se on, sitä puhutaan kivikehänä, tai yläosaa, se on taas niin kylmä, että se ei enää pysty virtaamaan, vaan se vaan käyttäytyy tämmöisen niin kuin normaalin kiven tavoin. Ja vaipan päällä on sitten ohut kuori, sekin kuuluu tähän kivikehään, ja se on kiinteä kiviainetta sekin. Yleensä tuommoinen muutaman 10 kilometrin paksunen tämä kuori. Elikkä tärkeänä pointtina se, että maapallon kivinen sisus on kiinteä, eli siellä ei ole magmaa, jota voisi missä tahansa pursuilla sitten halkeamasta maanpinnalle. Ja tulivuoria syntyy vain siellä, missä kivi voi sulaa tuolla maapallon sisällä. Ja tämän asian ymmärtäminen on avain siihen, että ymmärtää, miksi tietyillä alueilla on vulkanismia ja toisilla taas ei. Tässä on eilinen kuva tällaiselta nettisivustolta, jossa voi katsoa sitä, että missä päin maanjäristyksiä tapahtuu, missä päin tulivuoret ovat aktiivisia milläkin hetkellä. Eli tässä kuvassa maapallon kartalla nämä vihreät kolmiot on tulivuori, jotka on edelleen tämmöisiä eläviä, toisinaan purkautuvia tulivuoria, eli ne eivät ole sammuneet lopullisesti. Ja sitten nämä keltaiset ja oranssit ja punaiset värit kuvaa tällä hetkellä tai eilen aktiivisia tulivuoria. Punaiset kolmiot kuvaa nimenomaan niitä, jotka on parhaillaan purkautumassa. Näette, että ympäri ämpäri maailmalla on tälläkin hetkellä juuri nyt purkautumassa olevia tai vähintäänkin levottomia tulivuoria. Tässä karttakuvassa hyvin keskeinen piirre on se, että näette, kuinka nuo tulivuoret muodostaa tällaisia hyvin selväpiirteisiäkin vyöhykkeitä, jotka kiertää tuolla varsinkin Tyynenvaltameren rannikolla, mutta myös Välimerellä, Afrikan itäosissa. Ja tuolla valtamerten keskelläkin ehkä piirtyy tuollaisia jonkinlaisia vyöhykkeitä, ja sitten toisinaan on taas tulivuoria yksittäin sitten törröttää eri puolilla maapalloa. Miksi näin on? Miksi tulivuoret jakaantuu tällä tavalla vyöhykkeisiin ja toisaalta yksittäisiin tulivuoriin? Se johtuu siitä, että maapallon kivinen sisus voi sulaa tämän maapallon pinnan, kiinteän kovan pinnan
laattojen välisillä rajoilla. Tässä animaatiossa näitte, kuinka nämä pienet välähdykset ja eriväriset pallurat kuvasivat maanjäristyksiä tiettynä ajanjaksona 2000-luvun aikana. Ja tässä maanjäristysten jakaumassa hyvin piirtyy tällaisia taas tämmöisiä aktiivisia vyyhykkeitä. Ja nämä on tietenkin nämä vyyhykkeet tosiaan näitä maapallon kivikehän suurten laattojen rajapintoja, mitkä on tektonisesti, seismisesti ja vulkaanisesti aktiivisia. Tässä kartassa näkyy esitys, minkälaisiin laattoihin maapallon kova kivinen pintaosa on jakaantunut. Ja juuri noilla näiden eri värillä merkittyjen laattojen rajapinnoilla, rajavyhykkeillä, tämä kiven sulaminen on mahdollista ja magmoja voi syntyä ja tulivuoria syntyy pääasiassa. Tässä kuvassa näkyy, että tässä näkyy tämmöinen halkileikkaus maapallon kivikehästä. Me nähdään siinä, että on kahdenlaisia pääasiassa tämmöisiä rajapintoja. Tässä aivan tässä kuvan keskellä, osaanko mä aloittaa täältä semmoisen osoittimen pointterin itselleni. Nyt mä jotenkin en osaa sitä tehdä, mutta tässä kuva, näette tästä hiirestä varmasti, että tässä kuvan keskellä on kahden laatan rajapinta. Kuvan oikea osa, tältä oikealla puolella on tämmöinen oma laattansa ja sen tämän keskikohdan vasemmalla puolella on toinen laatta. Ja tässä kuvassa tämä keskellä oleva kohta on kahden laatan erkaantumisvyyhyke. Kaksi vierekkäistä laattaa virtaa liikkuu oikealle ja vasemmalle ja siihen keskelle tulee tämmöinen ohenema ja sillä kohtaa magmoja voi syntyä. Kun katsotaan tänne vasempaan reunaan, niin nähdään, kuinka tämä vasemmanpuolinen laatta tuon punaisen nuolen osoittamalla tavalla sukeltaa tuon vierekkäisen laatan alapuolelle. Ja tämä on niin sanottu törmäysalue, ja törmäysalueella myös sitten syntyy magmaa ja tulivuoria. Katsotaan näitä tuossa seuraavassa kuvassa hieman tarkemmin. Eli tässä kuvassa näkyy kahden vierekkäisen laatan erkaantumispinta. Ja kun nämä kaksi laattaa liikkuu vasemmalle ja oikealle nuolten esittämällä tavalla, niin täältä alhaalta pääsee tähän ohentumaan, kohoamaan maapallon kuumaa vaippaa. Se kohoava vaippa on siis edelleen kiinteätä, mutta kun se pääsee kohoamaan lähemmäksi pintaa, niin siihen vaikuttava paine laskee ja lopulta johtaa siihen tämä paineen lasku, että se kivinen kiinteä vaippa alkaa sulaa, syntyy magmaa. Magma kohoaa maan pinnalle ja tänne erkaantumisvyyhykkeelle syntyy tulivuoritoimintaa. Tässä kuvassa näkyy törmäysvyyhyke. Nähdään, kuinka tuolta oikealta päin valkoisen nuolen osoittamalla tavalla tämmöinen kivikehän laatta vaipuu vierekkäisen laatan alle. Ja tällä alueella se kiven sulaminen johtuu pääasiassa siitä, että täältä uppoavan aineksen mukana niin tänne maapallon syvyyksiin tulee vettä. Vanha merenpohja on yläosastansa vesittynyt, ja kun se laatta uppoaa riittävän alas, niin vesi karkaa näiden sinisten nuolien osoittamalla tavalla tänne ylöspäin. Ja vesi on kivessä sellainen tavallaan katalyytti, joka mahdollistaa tämän kuuman kiviaineksen sulamisen. Eli veden lisääminen tänne vaippaan aloittaa sulamistoiminnan ja magmat kohoaa ja syntyy tulivuoria. Nämä kaksi tapausta, kahden laatan erkaantuminen, vaipan kohoaminen, paineen aleneminen ja magman synty ja toisaalta tämä veden vieminen tuonne vaippaan ja siitä käynnistä sulaminen on kaksi tavallisen tapaa, miten tulivuoria syntyy ja nimenomaan selittää, miksi ne noudattaa näiden laattojen rajavyöhykkeitä tämä vulkaanista toiminnan. Sitten meillä on tämä kolmas kategoria tulivuorialueita, jotka on yksittäisiä tulivuoria kaukana laattojen rajoilta. Eli on mahdollista, että oikeastaan minne tahansa voi erityistapauksessa syntyä tulivuori. Ja tällaisessa tapauksessa niin syynä tulivuoritoimintaan on se, että syvältä vaipan uumenista tässä oikean puolessa pienemmässä kuvassa näkyy, kuinka tuolta maapallon rautaytimen pinnalta asti silloin tällöin voi lähteä kohoamaan tällaisia nousuvirtauksia, missä kuuma vaipan aines kohoaa ylöspäin. Eli tässä korostan vielä, että tämä punaisena näkyvä aines ei ole magmaa, se ei ole sulakive, vaan se on kuumaa kiinteätä kiviainetta, joka kohoaa ylöspäin.
Ja kun tämä kohoava virtaus saavuttaa tämän kivikehän alapinnan, niin tämän paineen lasku riittää käynnistämään tämän tavallista kuumemman vaipan aineksen sulamisen ja syntyy sitä tulivuoria sinne yläpuolelle. Tällä tavalla muun muassa Havaijin tulivuoret on syntyneet tämmöisen niin sanotun kuuman pisteen päälle. Eli tämä syvältä kohoava virtaus tunnetaan kuumana pisteenä tai vaipan pluumina. Ja tässä kuvassa vielä näkyy se, kuinka kun kivikehä hitaasti liikkuu, maapallon nämä laatathan liikkuu ajan mittaan vaakasuunnassa, niin kun tämä kivikehän laatta liikkuu paikallaan olevan kohoavan vaipan kuuman pisteen yli, niin ajanoloon syntyy tämmöinen saarten ketju tämän liikesuunnan mukaisesti. Nämä kolme tapaa on siis ne tavat, jolla tavalla tulivuoria syntyy. Laattojen rajavyhykkeillä, törmäys- ja repemävyhykkeillä ja sitten lisäksi satunnaisesti tällaisten kuumien nousuvirtausten päällä. Nyt sitten ihmisten kannalta ja ympäristön kannalta on hyvin merkityksellistä sit se, että minkälainen se tulivuoren purkaus sitten on luonteentansa. Ja avainasemassa tulivuoren purkaustyylin ratkaisevana tekijänä on sen magman koostumus ja lämpötila. Hyvin syvällä syntyvät magmat on hyvin kuumia ja niillä on sellainen koostumuskin, että ne on hyvin juoksevia. Ja kun tämmöinen magma purkautuu, vaikkapa Havaijilla on hyvin tavallista, niin syntyy tämän näköistä laavaa, kun tässä kuvassa näkyy tällaisia aika sileäpintaisia laavamuodostumia. Ja näette, kuinka tämä oikeastaan ihan lorisee tässä, tämä sula magma muodostaa laavajokia. Ja näiden tosiaan jäähtyneen laavan pinnat on tällaisia sileitä. Tätä kutsutaan pahoehoe laavaksi havaijilaisen termin mukaan. Jos se magma on viileämpää ja koostumukseltaan vähän erilaista, niin se muuttuu sitkaammaksi. Se ei virtaakaan enää niin helposti kuin tuommoinen oikein kuuma laava. Ja tämmöinen sitkeä, viileämpi laava aines rikkoontuu liikkuessa. Eli se, samalla kun se kivisula vyöryy eteenpäin maan pinnalla, niin sen jäykän ominaisuuden takia se laava rikkoontuu rakenteeltaan ja synnyttää tällaista kokkareista, hyvin särmikästä vulkaanista aineesta. Tämä tunnetaan tässä kuvassa varsinkin näkyvä aine, laava tunnetaan AA-laavana. Tämäkin termi tulee havaijilaisista, Havaijin kieleltä. Sitten jos tämä magma, joka purkaantuu, on syntynyt jo aika lähellä maan pintaa, aika viileissä olosuhteissa, niin se voi olla hyvinkin sitkeä se tavara, joka sieltä tulivuoresta purkaantuu. Se voi olla niin sitkeätä, että kun se magma tunkeutuu ulos maan uumenista, niin se ei pysty virtaamaan oikeastaan yhtään minnekään, vaan se jähmettyy tällaiseksi vulkaaniseksi tapiksi tai keoksia. Tämä tunnetaan termillä vulkaaninen doomi. Tässä on Long Valley Calderan tulivuoresta Yhdysvalloista, Kaliforniasta, on tämmöinen laavadoomi tai vulkaaninen doomi, eli tämä kuvassa näkyvä tämän kuusimetsän keskeltä kohova tämmöinen harmaa möykky, niin on laavakeko tällainen. Ja tuossa sen keon alapuolella on ollut tämmöinen purkausaukko, josta on tunkeutunut hyvin sitkeä magmaa maan pinnalle. Ja se on tosiaan ollut niin sitkeä tämmöistä hammastahnamaista ainetta, että se ei ole pystynyt mihinkään liikkumaan siitä virtaamaan. Nyt tällaiseen hyvin sitkeeseen magmaan liittyy sitten semmoinen asia, jolla on hyvin suuri merkitys, kun sitten ajatellaan tulivuoren vaarallisuutta muun muassa. Eli tämmöinen hyvin sitkeä magma, joka muun muassa pystyy synnyttämään tällaisia laavadoomeja, niin sillä on taipumuksena purkautua räjähtämällä. Ja nyt sitten voitte ymmärtää varmasti, että räjähdyspurkaus, tässä kuvassa näkyy St. Helensin purkaus vuonna 1980, niin pystyy aiheuttamaan suurta tuhoa lähialueella. Ja suurimmat purkaukset pystyy jopa sitten globaalissa mittakaavassa aiheuttamaan harmia. Tämä räjähdyspurkaus johtuu siitä, että kaikissa kivisulissa, jotka syntyy maan uumenissa, niin on mukana kaasuja. Siinä sulassa on liuenneena kaasuja, pääasiassa vettä, mutta paljon hiilidioksidia, rikkidioksidia ja muitakin kaasuja. Ja
jos se purkautuva magma on semmoista hyvin kuumaa ja helposti liikkuvaa, kuten Hawaiilla, niin ne kaasut pääsevät sieltä vapaasti kuplimaan pois rauhallisesti ja se laava sitten purkautuu omaa tahtiansa laavavirtana. Nyt jos kuitenkin se magma on hyvin sitkeää ja vähän viileätä, niin sieltä pakoon yrittävät kaasut eivät pääsekään sieltä pois, vaan niitä kaasuja, kun magma kohoaa, niin sieltä ne aiemmin liuoksessa tai liuennena pysyneet kaasut alkaa irrota sieltä. Eli samalla tavalla kuin jos vissypullo avataan, niin kun se vissyn paine laskee, niin siellä liuennena ollut hiilidioksidi kuplii sieltä pois. Niin samalla tavalla kohoavassa magmassa sieltä erkaantuu näitä kaasuja. Mutta jos se magma siinä ympärillä on hyvin sitkeä, niin ne kaasut eivät pääsekään pois sieltä ennen kuin niiden muodostama paine on noussut hyvin suureksi. Ja lopulta se paine nousee niin suureksi, että sen magman lujuus ei enää riitä, vaan ne kaasut vapautuu tälleen räjähtämällä. Ja näin juuri tapahtuu räjähdyspurkauksessa. Eli se räjähdys johtuu kaasujen räjähdysmäisestä vapautumisesta magmasta. Ja seurauksena se purkautuva kiviaines jauhautuu pieneksi. Näin syntyy vulkaanista tuhkaa. Tässä vasemmalla kuvassa näkyy Islannin Eyjafjallajökullin joku tulivuoren tuhkaa vuoden 2010 purkauksesta. Eli tuo on hyvin hienoksi jauhautunutta kiviainesta. Ja siinä päällä näkyy St. Helensin purkauksesta tällainen elektronimikroskooppikuva yhdestä tuhkapartikkelista. Eli tuo kuvassa näkyvä partikkeli kuva on tämmöinen mikroskooppisen pieni tuhkan jyvänen, ja näette, että siinä on, se on aivan huokoinen, se on kuin pesusieni rakenteeltaan. Ja nuo huokoiset nimenomaan ovat näiden vapautuneiden kaasujen tekemiä kuplarakenteita siinä räjähdyshetkellä. Ja tosiaan sitten tuhkan lisäksi niin se jauhautuminen voi tuottaa myös karkeampia aineksia, ja hyvin tavallista tämmöisen räjähdyspurkauksien yhteydessä, että sinne tulivuoren lähistölle kerääntyy tällaista ikään kuin, voisiko sanoa, vulkaanista soraa, tällaisia senttimetriluokan kappaleita tämmöistä huokoista kiviainesta. Eli räjähdyspurkauksessa syntyy hienoa tuhkaa ja sitten karkeampia tällaisia kivipartikkeleita. Näitä kutsutaan lapilleiksi, näitä tämmöisiä kivenkokkareita, mitä tuossa keskimmäisessä kuvassa näkyy. Ja näiden magman ominaisuuden, magman lämpötilan, sen juoksevuuden ja kaasujen määrän ja tätä kautta kaasujen vapautumiskyvyn perusteella sitten tulivuoden purkaukset voi olla hyvinkin erilaisia. Tuolla ylhäällä oikealla näkyy islantilainen tyypillinen purkaus, jossa tämmöinen hyvin kuuma magma purkautuu raosta maanpinnalle kauneina laavavirtoina. Hawaiilla myös purkaukset on pääasiassa tämmöisiä rauhallisia laavapurkauksia siinä oikealla ylhäällä vieressä. Ja nämä loput kuvat tässä kuvaa erilaisia isompia ja pienempiä räjähdyspurkauksia, missä tosiaan sitten tuhkaa ja lapilleja ja lohkareita lentelee ympäristöönsä ja sitten aiheuttaa usein sitten siinä huonolla tuurilla hyvinkin suurta harmia sitten tämä kuuma kivinen tuhka, joka sitten saattaa vyöryä asumusten ylle. Laavaahan ihminen pystyy pakenemaan helposti sitten, että laavapurkaukset eivät siksi ole kovin vaarallisia. Eli tulivuoden purkaukset voivat olla hyvin monenlaisia, rauhallisia laavapurkauksia tai heikkoja räjähdyksiä tai hyvin voimakkaita räjähdyksiä. Tuossa vasemmalla tämä, missä on kaikista korkein tuhkapilvi, niin edustaa tällaista voimakkainta räjähdyspurkaustyyliä. Näille on antanut sitten tulivuoden tutkijat erilaisia nimiä näille erilaisille purkaustavoille, joita en nyt tässä rupea käymään läpi. No niin, nyt täytyy katsoa kelloa. Kello on 24. Ollaan varmaan suurin piirtein aikataulussa vielä. Siirrytään tästä johdantosasta niin sitten tulivuorien merkitystä pohdiskelemaan. Tässä vähän käyn läpi tulivuorten aiheuttamia vaaroja, sitten vähän näistä supertulivuorista pari asiaa ja sitten vielä purkausten ennustamisesta. Onko niitä mahdollista ennustaa? Tässä kuvassa vasemmalla näkyy, kuinka tulivuorien ympärillä on monenlaisia vaaroja. Ensimmäisenä varmaan, kun näitä erilaisia tulivuoren aiheuttamia vaaroja miettii, niin tulee mieleen laavavirrat voivat huonolla tuurilla aiheuttaa sitten tietysti
harmia, jos vaikka asuinalueelle virtaa laavaa, niin sitä on lähes mahdoton pysäyttää. Mutta tämmöinen joko ylhäältä satava tai sitten sivulle päin vyöryvä tuhka, kuuma tuhka, satojen asteinen kuumainen tuhka, niin on sitten paljon vaarallisempi kuin laava. Tuhkavyöry pystyy menemään pahimmillaan jopa ääntä nopeammin, eli on tämmöisiä yliäänen nopeudella tapahtuvia tuhkaräjähdyksiä dokumentoitu, mutta useinkin ne liikkuvat satoja kilometriä tunnissa, nämä tuhkavyöryt, joten niiden pakeneminen niiden alta on hyvin vaikeata. Vähän vähemmän raflaava vaara on tulivuoren rinteiden maan ja mutavyöryt. Tulivuoren ainekset, laavat ja tuhkat, mitä purkautuu tulivuoresta, ne on hyvin heikosti rapautumista kestäviä ja hyvin helposti itsensä vettä imeviä aineksia, joten jos maanjäristys vaikkapa tapahtuu tuolla tulivuoren alueella, niin hyvin tavallista on, että siellä voi tapahtua suuriakin maanvyöryjä tai mutavyöryjä. Aika usein kuulee uutisista, kuinka varsinkin rankkasateiden jälkeen jossakin vaikka Etelä-Amerikassa niin on tapahtunut suurta tuhoa mutavyöryjen takia. Laharit ovat tämmöisiä toisinaan hyvin, hyvin vaarallisia, eli lahari on tällainen, voisiko sanoa, kuratulva. Tyypillisesti syntyy sillä tavalla, että tulivuoren yläosassa siellä, missä voi olla korkealla vuorella lunta ja jäätä, niin magman lämpö saattaa sulattaa sitä jäätä siellä. Sinne syntyy suuri allas vettä, ja tämä vesi, kun vyöryy sieltä alas sitten, niin se nappaa mukaansa tätä heikkoa tulivuoren aineesta ja syntyy tämmöisiä painavia kuravyöryjä, mitkä voi liikkua sitten ympäristöön ja aiheuttaa siellä suurtakin tuhoa. Näissä lahareissa on se hyvä puoli, että ne yleensä noudattaa samoja reittejä vuodesta toiseen, jotenka niitä voidaan tavallaan ennakoida. Sen sijaan vaikkapa maanvyöryt, mutavyöryt ja tuhkapurkaukset, niin ne saattavat hyvinkin suuntautua eri alueille eri aikoina. Merialueilla hyvinkin vaarallinen tulivuorten ominaisuus on tsunamien synty, eli itse purkaustapahtuma saattaa synnyttää tsunamin ympärilleen, joka voi levitä tuhansienkin kilometrin etäisyydelle, mutta varsinkin sitten tulivuorisaarten maanvyöryt laukaisee tsunameita, eli jos tuommoinen suuri maavyöry suuntautuu veteen, niin sit siitä tuhoisakin tsunami voi olla seurauksena. Tämähän on sellainen teema, mitä aika ajoin just on uutissakin pohdittu ja peloteltu, että vuorojen Kanaria tai Havaijan saari uhkaa luhistua ja uhkaa sitten tämmöisellä suurella tsunamilla ympäristöänsä. Tämä on ihan todellinen uhka kyllä, tämmöinen suuri tsunami, mutta nämäkin on hyvin, hyvin harvinaisia. Semmoinen asia, mikä harvemmin ylittää uutiskynnystä, mutta on kaikista oikeastaan lopulta vaarallisin tulivuorten ominaisuus, on tulivuoren purkamat kaasut, eli magmojen mukana ilmakehään, vesikehään vapautuvat kaasut on kaikista oikeastaan suurin sitten tulivuorten uhka. Ja jos mietitään, että minkälaisiin asioihin ihmisiä menehtyy tulivuoritoiminnan seurauksena, niin sitten siellä nousee myös hyvin tärkeäksi tämmöiset epäsuorat vaarat, eli kun tuhkapurkauksia tapahtuu, kun laavapurkauksia, lahareita tapahtuu maanvyöryn. Usein sitten se paikallinen infrastruktuuri saattaa pahasti kärsiä ja siellä sitten taudit leviää. Voi olla, että maatalouden harrastaminen vaikeutuu, on nälänhätä ja muuta tällaista. Eli nämä epäsuorat vaarat on kyllä myös hyvin todellisia olemassa, vaikka ne eivät ole ehkä niin sillä tavalla mediaseksikkäitä. No, mulla on tässä nyt muutama tämmöinen tunnettu tämmöinen tuhoisa purkaus, joita vähän lyhyesti esittelen. Kun mietitään vaarallisia tulivuoren, usein sitten pohditaan vaikkapa Vesuviuksen kuuluisaa purkausta 79 vuotta ennen ajanlaskun alkua. Tässä on tämmöinen Pompeji-nimisestä Hollywood-tuotantoelokuvasta peräisin oleva tämmöinen kuva, missä aika dramaattinen kuva, mikä vähän ehkä ylidramaattinenkin, mutta antaa ehkä kuvaa siitä, että miten tuommoinen tuhkavyöry, joka tuo tulivuoren purkauksesta sitten etenee, niin on sitä vaikea paeta. Ja Pompeissa tosiaan siellähän aikamoinen määrä ihmisiä sitten ei ehtinyt paeta tätä tuhkavyöryä
vaan sitten jäivät sen tuhkan alle, hautautuivat, ja sitten siellä näkyy tällaisia ihmisistä syntyneitä valoksia. Tämä Vesuviuksen purkaus on siinä mielessä se on ensimmäinen kerta, josta meillä on säilynyt tämmöinen hyvin tarkka kirjallinen kuvaus tulivuoren purkauksen vaiheista, sen etenemisestä. Ja roomalainen historioitsija Plinius Nuorempi kirjoitti hyvinkin tarkan kuvauksen tämän Vesuviuksen purkauksesta. Ja ajatellaan, että tulivuoren tutkimus oikeastaan alkoi tästä Plinius Nuoremman kuvauksesta, Vesuviuksen purkauksesta. Yksi tämmöinen hyvin kuuluisa tuhoisa purkaus on Mount Peleen purkaus tuolta Karibialta vuonna 1902. Tässä vasemmalla näkyy apua, nyt tuli muistikatko, mikä on kaupungin nimi. Voi, aivan kielenkärjellä, mutta te voitte katsoa sitten, mikä on Mount Peleen tuhoman kaupungin nimi Martiniquen saarella. Ja oikealla näkyy tämän tuhon aiheuttanut tuhkapilvit. Itse asiassa tässä kuvassa näkyvä tuhkapilvi ei ole juuri se, mikä tämän tuhon aiheutti, mutta tämän saman purkausjakson aikana sitten tämmöisiä tuhkapilviä sitten näkyy enemmänkin. Tulivuoritutkimuksen kannalta niin tämä Mount Peleen purkaus on tavallaan se ensimmäinen, jossa tämä dokumentoitiin näiden kuumien tuhkavyöryjen olemassaolo. Ja tämmöinen termi kuin hehkuva pilvi, nue ardente, lanseerattiin niin kuin tässä vaiheessa. Tähän lyhyesti voin kertoa, että tässä on sellainen ikävä historia tässä Mount Peleen tapauksessa, että tulivuoren purkaus ei ollut mikään täysin arvaamaton, vaan aika monet siellä varoitteli, että tulivuori uhkaa purkautua, mutta kaupunkin evakuointiin ei ryhdytty, ja siihen liittyy tämmöinen juuri käynnissä ollut vaalitapahtuma, ja ilmeisesti vallanpiteet eivät halunneet niin kuin nyt sitten ryhtyä evakuointiin oman etunsa takia, ja sitten aika suuri joukko ihmisistä menehtyi tässä purkauksessa. Siinä oli pari tällaista kuuluisa esimerkkiä vaarallisesta tulivuoresta nimenomaan siltä vinkkelistä, että kun tämmöinen kuuma tuhkapilvi vyöryy huonon tuurin kautta suoraan kohti kaupunkia, niin voi kymmeniä tuhansia ihmisiä menehtyä kerralla. Kun tulivuorten ja räjähdyspurkausten vaarallisuutta ja kokoa arvioidaan ja siitä keskustellaan, niin tätä räjähdyspurkausten kokoa mitataan hyvin usein tämmöisellä VEI-asteikolla. Se tulee sanoista Volcanic Explosivity Index, tämä VEI. Ja tässä vasemmalla nyt näkyy tämän periaate, eli tämä VEI-indeksi heijastaa ilmaan purkautuneen tuhkan ja muun materiaalin määrää, tilavuutta. Eli jos katsotaan tämän asteikon tuohon keskiosalle, niin siellä näkyy yksi kuutiokilometri tässä tämän punaisen pallon reunalla täällä näin. Eli voidaan sieltä lähteä liikkeelle. Eli jos meillä ilmaan lentää tuhkaa alle yksi kuutiokilometri, mutta melkein yksi kuutiokilometri, niin silloin puhutaan VEI indeksi nelosen purkauksesta. Ja esimerkiksi vuoden 2010 Eija Fiatle, joku tulivuoren purkaus, oli tätä VEI-4-kategoriaa, eli siellä sen tuhkan määrä oli niukin naukin alle yksi kuutiokilometri. Ja heti siinä alapuolella nähdään, että jos purkautuvan magman määrä ylittää yksi kuutiokilometri, näin, niin ollaan VEI-kategoriassa 5, ja nyt näyttäisi tällä hetkellä siltä, että tämä alkuvuoden Hunga Tonga, Hunga Haapai tulivuoden purkaus mahdollisesti on tätä 5-kategoriaa, eli sen purkautuneen aineksen määrä olisi ollut yli kuutiokilometriä. Tätä Hunga Tonga purkausta ei ole vielä virallisesti tällä VEI-asteikolla nyt mitattu. Tässä listalla näkyy sitten aika monia muita tämmöisiä tunnettuja purkauksia. Tästä voi bongata vaikka sen Pinatubon purkaus vuodelta 1991. Vähänkään vanhemmat ihmiset varmaan muistaa tämän tämmöisen tapauksen. Indonesiassa tapahtui tällainen, ja se oli VEI-luokkaa 6. Eli se on tässä nyt pitkään aikaan ollut kaikista suurin purkaus, mitä ihmiskunta joutunut kohtaamaan. Ja sitten kun mennään
vielä suurempiin purkauksiin. Eli kun tämä VEI6-kategoria alkaa 10 kuutiokilometristä, niin 100 kuutiokilometristä tulee sitten VEI7 ja 1000 kuutiokilometristä purkaustuotetta niin alkaa VEI8-indeksi, joka on kaikista suurin räjähdyspurkaus. Ja tämä VEI8 on käytännössä, tunnetaan sitten populaarikulttuurissa ja myös vähän tieteessäkin superpurkauksena. Eli kun tuhkaa purkautuu yli 1000 kuutiokilometriä, niin puhutaan superpurkauksesta. Ja sellaisia onneksi ei ole tapahtunut tässä nyt pitkiin aikoihin. Tällainen hyvin suuri räjähdyspurkaus, käytännössä VEI 7 ja 8 kategorian räjähdyspurkaukset, niin ovat niin sanottuja kalderapurkauksia. Eli tarkoittaa sitä, että tulivuoren suuri magmakammio tyhjenee niin tehokkaasti, että se tulivuoren huippu romahtaa sinne syntyneeseen onteloon. Ja tässä näkyy tämmöinen kuvasarja kalderapurkauksesta. Eli tässä on tämmöinen kuvitteellinen tulivuori. Näette, siellä on laaja magmakammio tuolla maan uumenissa kerrosten alapuolella. Kun sitten tuon magmakammion paine ylittyy, semmoinen kriittinen kynnys ylittyy, niin voi tapahtua sitten valtava purkaus. Tähän kuvaan näette vielä, että on merkattu, että sen magmakammion yläpuolelle voi syntyä tämmöisen rengashalkeamien kehä, joka mahdollistaa tämmöisen yhtäaikaisen purkautumisen eri puolilta. Valtava purkaus tapahtuu ja purkaus on niin suuri, että tuolla maan alla oleva magmakammio tyhjenee tehokkaasti. Sinne syntyy onttotila, jolloin sen magmakammion katon ainekset vajoavat alaspäin sinne syntyneeseen onttoon tilaan ja syntyy tämmöinen pyöreä vajoamalaakso, kattilalaakso tai kaldera. Ja tämmöinen kalderalaakso tosiaan voi syntyä vain silloin, kun purkaus on valtavan suuri, niin suuri, että tulivuoren magmakammio käytännössä tyhjenee hyvin voimakkaasti. Nämä on hyvin harvinaisia tällaiset suuret purkaukset, kalderia muodostavat purkaukset onneksi. Niiden esiintymistaajuus on kertaluokkaa kerran noin 100 000 vuodessa tällaisia näin suuria purkauksia tapahtuu. Joona, tässä oli vielä kuva siitä, kuinka sitten vulkanismi voi jatkua sitten kalderapurkauksen jälkeen pienemmässä mittakaavassa. Muutama kuva tällaista suuresta kalderan purkauksesta. Yksi hyvin kuuluisa kaldera on Santorinin tulivuoren kaldera ja erityisesti sen 3600 vuotta sitten tapahtunut suuri purkaus, joka paljoltikin nimenomaan synnytti tätä kalderarakennetta, on hyvin kuuluisa. Eli tosiaan tämä vesialue tässä kuvanottajan ja tuolla kaukana horisontissa näkyen valkoisen kylän välillä, niin tämä on nimenomaan tämmöinen romahtanut tulivuoren huippu, kun suuri magmakammio on tyhjentynyt. Ja tosiaan 3600 vuotta sitten tapahtui tällainen suuri purkaus, räjähdyspurkaus täällä, ja näyttää siltä, että minolaiskulttuurin tuho sitten liittyy juuri tähän Santorinin kuuluisaan kalderapurkaukseen. Toban purkaus 74 000 vuotta sitten Sumatralla tuolla Indonesiassa niin oli tämmöinen valtava kalderapurkaus. 74 000 vuotta sitten tosiaan. Tässä kuvassa näkyy Toban kaldera. Punaisella on merkattu tämän romahdusrakenteen, romahduslaakson rajat, noin 100 kilometriä pitkä ja 30 kilometriä leveä, tämmöinen ovaalimuotoinen vajoama. Tuossa järvessä keskellä oleva saari on sitten tämmöisen myöhemmän tulivuoritoiminnan siihen romahduskalderalaakson rakentama tämmöinen vulkaaninen keila. Tämä Toban purkaus ylitti tällaisen sitten supertulivuoren purkauksen mittakaavan. Ja tässä kuvassa nyt sitten on vähän havainnollistu tällaista teoriaa siitä, että on ajateltu, että tämä Toban suuri purkaus aiheutti
maailmassa tämmöisen 6-10 vuotta kestäneen vulkaanisen talven, eli ilmasto jäähtyi voimakkaasti tämän purkauksen seurauksena, ja joidenkin geenitutkijoiden mukaan niin ihmiskunta lähes tuhoutui tämän purkauksen yhteydessä, eli on tällaisia teorioita ja malleja, joissa on ajateltu, että ehkä alle 10 000 ihmistä selviytyi tämän Toba-purkauksen aiheuttamista mullistuksista noin 74 000 vuotta sitten. Käsittääkseni tämä teoria on edelleen tavallaan olemassa, mutta on kyllä kiistanalainen, että tämä niin sanottu ihmiskunnan pullonkaula 74 000 vuotta sitten, niin, ja liittyykö se Toban purkaukseen, niin ei ole mitenkään kirkossa kuulutettu, vaan on tämmöinen tosiaan vielä avoin kysymys. Mutta tämä Toban purkaus 74 000 vuotta sitten niin on ihmiskunnan viimeisin, ihmiskunnan kokema tämmöinen superpurkaus. Ja edelleen kovan ja kiihkeän tutkimuksen kohteena, koska sitten se on tämä viimeisin tapaus, josta voidaan parhaiten selvittää esimerkiksi minkälaisia globaaleja vaikutuksia sitten suurella purkauksella on voinut olla. Yellowstonen tulivuori, sehän on varmasti tulivuorista kaikista kuuluisin, ja harva sen vuosi sitten geologit saa kommentoida sitten uutisia, kun sitten nousee esille uhka tai pelko siitä, että seuraava purkaus voisi olla tämmöinen suuri superpurkaus ja aiheuttaa globaalia tuhoa. Yellowstonessa tosiaan on tällainen laaja, satakunta kilometriä laaja kalderarakenne, joka on syntynyt useamman suuren purkauksen synnyttämänä. Se oikealla näkyy tämmöinen kaaviokuva tämän tulivuoren rakenteesta. Eli Yellowstonehan on tämmöinen hyvä esimerkki tulivuoresta, jossa ei ole vuorta ollenkaan, vaan on enemmänkin reikä maanpinnassa, kun se tulivuori on romahtanut siitä purkauksen seurauksena. Tämä tarina tästä Yellowstonen uhkasta ja pelottavuudesta niin liittyy tällaisiin havaintoihin, että noin 2 100 000 vuotta sitten niin tapahtui tämmöinen hyvin, hyvin suuri purkaus tuolla Yellowstonen tulivuoren alueella. Sen jälkeen noin 1 300 000 vuotta sitten tapahtui toinen tämmöinen superpurkaus. Ja kolmantena tapahtui superpurkaus 630 000 vuotta sitten suurin piirtein. Eli nämä on nyt nämä havainnot, eli on tapahtunut 3 superpurkausta Yellowstonen tulivuoren yhteydessä. Ja nyt sitten se, mikä tässä aina nousee esille, on tällainen ajatus, että eli Yellowstonella tämän havaintosarjan mukaan on joidenkin mielestä 600 000 vuoden sykli. Ja tätä on minun on aina vaikea ymmärtää. Kun nyt katsotaan tässä listassa kakkos- ja kolmospurkauksen eroa, niin siinähän näiden kahden purkauksen ero on noin 600 000 vuotta. Ja nyt sitten tämä omituinen logiikka menee niin, että nyt on kulunut noin 600 000 vuotta sitten viimeisimmästä purkauksesta, eli purkaus kolmosesta. Jotkut ihmiset näkevät tässä nyt viitteen, että on 600 000 vuoden sykli, mutta nyt jos katsotaan tätä ensimmäisen ja toisen purkauksen väliä, niin siinä väliä on 800 000 vuotta. Eli todellisuudessa meillä on 800 000 vuoden välein ja 600 000 vuoden välein tapahtunut 3 purkausta. Tästä on aivan mahdotonta vetää minkäänlaista syklisyyttä käytännössä. Eli nämä kaikki tämmöiset puheet siitä, että nyt olisi aika jo purkautua, niin on tuulesta temmattuja. Toki on mahdollista, että Yellowstone vielä jonakin päivänä järjestää superpurkaukseen, ja senpä takia sitä kuitenkin monitoroidaan aktiivisesti ja tarkkaillaan sen tilannetta, mutta se on jo 600 000 vuotta puksuttanut tämmöistä niin kuin aika hiljaista vulkaanista toimintaa, joka pitää magmakammion painettakin kurissa. Näistä suurista tulivuorista niin on tämmöinen mulla vähän niin kuin kuriositeettina meidän oma supertulivuori, eli Viipurin supertulivuori. Tässä näkyy Google-kuvaa avaruudesta Suomenlahden alue. Valkoisella on pääkaupunkiseutu merkattu valkoisella neliöllä. Laatokka näkyy siellä hienosti. Ja nyt Suomen kallioperässä tämän punaisella merkatun soikion sisällä niin on tämmöinen suuri rapakivigraniittialue. Viipurin rapakivigraniitti. Ja se Viipurin rapakivigraniitti on muinaisen supertulivuoren jähmettynyt magmakammio. Tämä on minusta aika jännittävää ajatella, että meillä on tuossa ihan naapurissa
pääkaupunkiseudun vieressä, Laatokan ja pääkaupunkiseudun välissä ollut tämmöinen valtava tulivuori 1600 miljoonaa vuotta sitten, eli hyvin kauan sitten. Siihen aikaan, kun Suomen kallioperän oikeastaan viimeisimmät kehitysvaiheet olivat käynnissä, ne oli supertulivuori. Mutta mun mielestä on kiehtova kuvitella, ajatella, kuinka meilläkin on eräs maailman historian suurimmista supertulivuorista ollut tällä Etelä-Suomen alueella. Tähän on tälle taidokkaasti tehnyt, visualisoinut, miltä tämmöinen suuri tulivuori olisi voinut näyttää. 1600 miljoonaa vuotta sitten. Siihen aikaan, kun tämä Viipurin supertulivuori purkautui, niin siihen aikaan ei ollut paljon elämää tässä lähistöllä kärsimässä sitten sen purkauksen vaikutuksesta. Mainitsin tuossa aikaisemmin sitä, että näistä tulivuoren vaaroista niin ne kaasut oikeastaan ovat ne suurin uhka. Ja mennään siihen hetkeksi. Elikkä magmojen mukana maapallon sisältä kohoaa monenlaisia kaasuja. Ja tässä kuvassa näkyy jälleen tämä St. Helensin tuhkapartikkeli. Näette, kuinka se on ollut aivan täynnä kaasukuplia purkaushetkellä. Ja tässä oikean puolessa kuvassa näkyy Long Valley Calderasta sieltä Yhdysvalloista. Näkyy kuollutta metsää sieltä tulivuoren uumenista tänä päivänäkin ylös tihkuva hiilidioksidi on myrkyttänyt tässä tämän metsäalueen. Näitä haitallisia kaasuja, mitä tulivuoresta purkautuu, niin on rikkidioksidi. Rikkidioksidilla on taipumus kylmentää ympäristöä, kun se leviää ilmakehän yläosiin. Sen sijaan hiilidioksidi paitsi tosiaan pystyy myrkyttämään maan pinnan lähellä, mutta ilmakehän vapautuessansa suurena määränä se taas pystyy lämmittämään. Tämä on tietysti meille kaikille tuttu maailman ilmaston nykytilan kautta. Tulivuoresta purkautuu myös usein suuria määriä fluoria ja klooria, muitakin halogeeneja, ja näillä on kyky hajottaa ilmakehän otsonikerrosta, jos määrät ovat suuria. Ja sitten monenlaista muutakin haitallista ainetta vapautuu, muun muassa elohopeaa. Sitten voi vapautua suurista purkauksista niinkin paljon, että se aiheuttaa huomattavia myrkytyksiä sitten ympäristöön, jopa pahimmillaan globaalissa mittakaavassa. Tässä kohtaa voin muistaessani vielä mainita, että kaikista eniten tulivuoressa näitä kaasuista, niin siellä on vettä, eli vesi on kaikista suurin kaasuja muodostava aines tulivuorissa. Tähän palataan vielä sitten ihan lopuksi, tähän veden merkitykseen. Minulla on muutama esimerkki siitä, että minkälaisia ympäristövaikutuksia nämä kaasut tulivuorten kaasupurkaukset ovat voineet aiheuttaa. Ja Pinatubo vuonna 1991, joka on siis tässä meidän lähihistorian kaikista suurin purkaus, niin tämän Pinatubon purkauksen yhteydessä ilmakehä vapautuu noin 20 miljoonaa tonnia rikkidioksidia. Ja tällä oli havaittava globaali vaikutus. Tässä kuvasarjassa vasemmalla näkyy tavallaan tämän vaikutuksen globaalius. Tässä vasemmalla ylhäällä näkyy ilmakehän tila. Tässä kuvasarjassa niin tämä värikoodit vihjaa tällaiseen ilmakehän optiseen läpäisyvyyteen, eli tavallaan siihen, että kuinka paljon siellä on hiukkasia ilmassa. Ja tämä vasemmalla ylhäällä oleva sininen karttakuva kuvaa normaalitilannetta, kun ilmakehä on hyvin läpäisevä. Ja sitten tuossa heti oikealla sen vieressä näkyy välittömästi purkauksen jälkeen syntynyt ja paljoltikin rikkidioksidi aerosolista aiheutuva ilmiö. Eli nähdään tuommoinen päivän tasaajan alueelle tämmöinen syntyi globaali rikkidioksidipilvi. Ja sitten se pilvi levisi pikkuhiljaa oikeastaan ympäri maapalloa. Nähdään tässä näitä kuvasarjan lopposissa. Ja vielä vuonna 1994, eli 3 vuotta purkauksen jälkeen, niin ilmakehä ei ollut palautunut normaaliin tilanteeseen. Ja tosiaan muistan tuossa äskeisestä, että rikkidioksidilla on viilentävä vaikutus. Vielä suurempi purkaus tapahtui 1815 Tamboran suuri räjähdyspurkaus aiheutti globaalia huolta ja murhetta.
Tässä näkyy Tamboran tulivuoren kaldera. Ja tässä kaaviokuvassa näkyy nyt sitten muun muassa Tamboran ja Pinatubon tulivuoren purkausten koko vaihtelu. Eli nämä pylväät tässä kuvassa esitettyjen tulivuorten sen tuhkan määrä. Eli kun Pinatubon purkaus vuonna 1991 vapautti ilmaan noin 10 kuutiokilometriä tuhkaa ja 20 miljoonaa tonnia rikkidioksidia, ja havaittiin globaali noin 0,5 asteen viilentymä. Eli tähän on hyvin pieni viilentymä, tätä ei käytännössä ihmiset voi huomaa, mutta tämä pystyttiin tieteellisesti mittaamaan. Sen sijaan sitten tämän Tamboran purkauksen yhteydessä vuonna 1815 nähdään, että purkauksen määrä oli 10-kertainen, ja näin ollen myös globaali vaikutus oli jo useita asteita, celsiusasteita. Nykypäivänä tällainen Tamboran kokoinen purkaus aiheuttaisikin valtavasti vielä enemmän murhetta kuin ennen. Tämän Tamboran purkauksen jälkeinen vuosi maailmassa tunnetaankin usein, ja siitä puhutaan vuotena ilman kesää. Eli 1816 oli monilla alueilla, muun muassa Pohjois-Amerikassa, niin poikkeuksellisen kylmä ja aiheutti paljon eri puolilla maailmaa tämä kylmyys ja sään temppuilu, nälänhätää ja murhetta. Kuriositeettina tässä kohtaa mä annan mieleni, kun puhun Tamborasta, niin mainitsen, että jotain tavallaan positiivistakin sillä oli. Tämä yhtenä tämmöisenä jännänä tulivuorten merkityksenä voi todeta Mary Shelleyn kirjailijauran ja Frankensteinin hirviön tarinan synty. Eli itse asiassa Mary Shelley oli tänä 1816 kesällä Lord Byronin vieraana Euroopassa, ja sää oli niin surkea, että he eivät voineet ulkoilla pelata tennistä ja muuten ilakoida siellä, niin he joutuivat sitten huonossa sateessa säässä niin viihdyttämään toisiansa kertomalla tarinoita, ja Mary Shelley tarinan mukaan tämän kesän aikana sitten loi näiden tarinan kertoja sitten yhteydessä tarinan Frankensteinin hirviöstä. Eli jos tykkää hirviötarinoista, niin tällä Tamboran purkauksella oli myös tämmöinen positiivinen vaikutus sitten. Mutta tosiaan niin hyvin suuri globaali tuho oli seurauksena Tamboran purkauksesta. Ja kyseessä ei ollut kuitenkaan mikään supertulivuoren purkaus. Kaikista suurin vulkaaninen ilmiö, kaikista suurin purkaustoiminta liittyy niin sanottuihin laakiobasaltteihin. Tämä kuva tässä ehkä nyt just tavallaan valottaa siitä, että minkälaista mittakaavasta on kyse, eli meillä on silmän kantamattomien tämmöistä laavakenttää purkaustoimintaa laakiobasalttipurkausten yhteydessä. Laakiobasalttimuodostuksen aikana niin noin jopa 5 miljoonaa kuutiokilometriä voi magmaa purkautua maan pinnalle. 5 miljoonaa kuutiokilometriä vastaa aika lailla tarkasti Välimeren tilavuutta. Ja kyseessä on siis valtava määrä kivisulaa. Ja tämä tapahtuma usein tapahtuu alle 1 miljoonan vuoden aikana. Niin tämmöinen intensiivinen purkaustoiminta, niin tällä on valtavia vaikutuksia. Laakiobasalttipurkauksen nykyteorian valossa johtuu siitä, että tuolta aika ajoin tuolta maapallon syvistä osista, aina tuolta ytimen pinnalta asti tosiaan kohoaa tällaisia nousuvirtauksia. Ja jos tämmöinen nousuvirtaus on hyvin suuri ja voimakas, niin sen seurauksena ei synnykään pientä tulivuorta, Havaijien kaltaista tulivuorta sinne, vaan sinne voi syntyä tänne valtava laakiobasalttimuodostuma. Näiden laakiobasalttien syntyteoriat on edelleen kiistanalaisia, ja tosiaan mainitsin alussa, että mun oma tutkimuksenikin nimenomaan pohdiskelee sitten tätä laakiobasalttien syntyä ja kehitystä ja niiden myös merkityksiä. Tässä karttakuvassa näkyy tunnettuja laakiobasalttimuodostumia. Nähdään, että niitä on kaikilla mantereilla. Nämä violetit alueet on tosiaan näitä suuria laakiobasaltteja. Osa niistä on nimetty tässä näin
kartassa. Voin mainita, että itse tutkin tuota eteläisen Afrikan karo-systeemiä. Nähdään tässä, että näitä laakebasaltteja on paljon. Niitä on syntynyt pitkin maapallon kehityshistoriaa. Se kuuluu maapallon kehityskulku, laakebasalttien synty. Nyt tässä kuvassa voidaan ihan hetkeksi aikaa pysähtyä katsomaan tätä, niin tähän kuvaan on merkitty tälle vaaka-akselille näiden erilaisten laakiobasalttien ikä. Vasemmalta oikealle mennään nykyhetkestä nollasta miljoonia vuosia historian, eli 50, 100, 150, 200, aina 350 miljoonaa vuotta historiaa mennään tässä vaaka-akselilla. Ja pystyakselilla on myös ikä, mutta siihen on merkitty tunnettujen suurien sukupuuttojen tapahtuma-aika. Ja se, mikä tässä kuvassa nähdään, että käytännössä kaikki suuret eliökunnan sukupuutot osuvat yksiin ajallisesti hyvin tarkasti näiden laakiobasalttipurkausten kanssa. Ja nykyään näyttää siltä, että kaikista merkittävin suuria globaaleja sukupuutta aiheuttavista geologisista tapahtumista tai luonnollisista tapahtumista, niin laakiobasaltit ovat numero ykkönen. Oikeastaan vain liittokauden lopun dinosaurusten joukkotuho näyttäisi ehkä pääasiassa aiheutuneen asteroiditörmäyksestä, eikä samanaikaista dekkan purkauksesta. Nämä määrät, mitä tosiaan ilmakehään sitten näitä haitallisia kaasuja vapautuu valtavia, eli rikkidioksidia voi jopa 10 000 miljardia tonnia vapautua, hiilidioksidia jopa 100 000 miljardia tonnia. Ja nämä ilmastovaikutukset ovat sitten tietysti huomattavasti suurempia kuin mitä vaikkapa Tamboran tapauksessa, jossa se jäähtymisefekti oli 3 astetta Celsiusta globaalisti. Eli tämmöisen laakiobasalttipurkauksen tapahtuminen vaikkapa nyt sitten olisi ihmiskunnalle kyllä kohtalon kysymys, mutta onneksi nämä ovat äärettömän harvinaisia tapahtumia. Jos superpurkauksia, Yellowstonein kaltaisia purkauksia tapahtuu ehkä noin 100 000 vuodessa, niin tai miljoonassakin vuodessa, niin laakiobasalttipurkauksia tämän kaavionkin mukaan, joka tässä näkyy, niin tapahtuu noin 20 miljoonan vuoden välein. Eli nämä ovat koko ihmiskunnan olemassaolon aikana, ei ole yhtään laakiobasalttipurkausta vielä tapahtunut, eikä näköpiirissä ole seuraavaa. Nyt mä huomaan, että pikkasen yliajalle tässä mennään tänään, mutta ei ole enää hirveästi tarinaa jäljellä. Tässä kuvassani on koottuna erilaisia tapoja, joilla monitoroidaan, tarkkaillaan tulivuoria ja koetaan ennustaa tulivuoren purkauksia. Yksi semmoinen hyvin keskeinen tapa liittyy siihen, että kun tulivuoren magmakammio täyttyy uudella magmalla, niin tämä tulivuoren magmakammion täyttyminen usein ennakoi purkausta. Ja tämän täyttymisen seurauksena niin tulivuori paisuu, eli se pullistuu. Ja tätä tulivuoren pullistumista voidaan mitata monella tavalla. Sitä voidaan mitata satelliiteista korkeusmittauksilla. Sitä voidaan mitata tällaisilla mittareilla, jotka mittaavat maaperän kallistumista, sen kulmaa. Sitä voidaan mitata tarkoilla satelliittipaikannusmenetelmillä, GPS:llä tai ihan sitten visuaalisesti tutkimalla kartoitusmenetelmillä. Mutta monet tavat tosiaan, nämä erilaiset monitorintapat liittyvät siihen, että tulivuoren muodon muutokseen. Ja jos taas tulivuori painuu kasaan, niin purkauksen todennäköisyys on hyvin pieni. Eli tulivuoren pullistuminen ja kokoon vetäytyminen on nämmöisiä asioita, mitä mitataan. Kun tulivuoresta vapautuvien kaasujen määrä kasvaa, eli tosiaan sieltä silloinkin, kun tulivuori ei purkaudu, niin niitä kaasuja sieltä vapautuu. Jos tulivuoresta vapautuvien kaasujen määrä kasvaa, niin se voi ennakoida purkausta. Ja näiden kaasujen takia niin esimerkiksi pohjaveden koostumus sitten tyypillisesti muuttuu ennen purkausta. Eli jos vaikka pohjavesi happamoituu sillä alueella, niin se voi tarkoittaa vaikkapa kloorin ja fluorin kaasujen tihkumista sinne siellä maankamarassa ja enteilee purkautumista.
Ja toinen tämmöinen tähän muodonmuutoksen lisäksi niin tärkeä tapa, millä ennakoidaan ja monitoroidaan tulivuoria, tulivuoren purkauksia, on maanjäristysaktiivisuus. Eli kun se kivisula liikkuu sieltä maan syvyyksistä kohti maapallon pintaa, niin tämä liike aiheuttaa maanjäristyksiä, joita voidaan sitten tarkkailla. Ja voidaan jopa seismisesti seurata niiden magmojen liikkeitä pysty- ja vaaka-asennossa ja ennakoida, missä päin purkaus sitten kenties tapahtuu. Näillä tavoilla oikeastaan sitten tosiaan tulivuoria monitoroidaan, niin sitten kun tähän yhdistetään tieto sen tarkkailtavan tulivuoren purkaushistoriasta, kuinka se on aikaisemmin purkautunut, mitä on tapahtunut ennen purkausta, niin yhdessä tällä monitoroinnilla ja purkaushistorian tuntemuksella voidaan sitten pyrkiä ennustamaan tulivuoren käyttäytymistä. Mutta purkausten ennakointi on edelleen äärettömän vaikeata. Ja vain tiedän, että on vain joitakin tulivuoria, joiden käytös tunnetaan niinkin hyvin, että uskotaan sitten, että purkaus voidaan luotettavasti ennustaa, sanotaan ehkä noin vuorokautta tai joitakin tunteja ennen tapahtumaa. Ja tämä tietenkin asettaa hyvin suuria haasteita vaikkapa evakuoinnin järjestämiselle. Se, että ei voida luotettavasti minkään tulivuoren purkautumista monta päivää etukäteen tällä hetkellä ennustaa. Ihan tähän loppuun nyt haluan nostaa esille sen, että kun tuossa oli aikaisemmassa kerroin erilaisista vaaroista ja tuomiopäivän pasunat soi, niin tuulivuorilla on myös sitten tälle planeetalle kauhean merkittäviä positiivisia asioita. Tuulivuoret on oikeastaan tämmöinen sampo, vähän niin kuin ihmelaite, joka tämmöistä tavallaan hyvin arvottomasta, tavanomaista kivitavarasta, jota tuolla maapallon sisällä on, jalostaa monenlaisia arvokkaita asioita sekä ihmiselle että elämälle yleensä. Yksi tämmöinen asia on se, että maapallon mantereet ovat pääasiassa tulivuoren synnyttämiä. Tässä kuvassa näkyy kuvitteellinen karttakuva avaruudesta maapallosta 2,7 miljardia vuotta sitten. Ja oikealla näkyy suomalaista kallioperää Lapissa Inarin alueella, ja tämä kallioperä on juuri tällaista 2,7 miljardia vuotta vanhaa, ikivanhaa kallioperää. Tässä karttakuvassa vasemmalla näette, että mantereita tuossa kuvassa on paljon vähemmän kuin nykypäivänä. Eli maapallon mantereet ovat 4,5 miljardin vuoden kuluessa pikkuhiljaa kasvaneet suurimmiksi ja suurimmiksi, ja tulivuoret ovat se tapa, miten ne pääasiassa kasvavat. Näiden kivien ikä on voitu määrittää tässä kivessä olevien pienten sirkkonikiteiden avulla. Niissä kiteissä uraani muuttuu lyijyksi, ja tätä uranin lyijyksi muuttumisen avulla voidaan sitten näiden kivien ikiä tutkia. Ja muun muassa tässä yläkuvassa näkyykin näitä suomalaisia sirkkoneita, niin kaikkien näiden sirkkoneiden ikä on juurikin 2,7 miljardia vuotta. Ja tässä kuvassa alhaalla nyt, niin tässä näkyy maailmanlaajuinen maankuoren ikäjakauma. Eli nämä pylväät kuvaa eri-ikäisten kivien maapallon kuoren alueiden ikiä. Ja nähdään, että maapallon kuori on syntynyt tämmöisinä sykäyksinä. 2,7 miljardia vuotta sitten oli ensimmäinen hyvin voimakas maankuoren syntytapahtuma. Sen jälkeen noin 2 miljardia vuotta sitten oli uusi pulssi, milloin syntyi paljon vulkanismin takia uutta maankuorta. Ja noin 1,2 miljardia vuotta sitten oli sitten kolmas tämmöinen valtava pulssi, milloin syntyi nopeassa tahdissa paljon uutta maankuorta. Ja vulkanismi on tämä tapa, mitä tässä tapahtui. On hyvin jännittävää ja hyvin vielä heikosti tunnettu, että mitä tuolla maapallon sisällä tapahtuu, joka käynnistää tällaisen valtavan vulkanisen pulssin, joka johtaa vaikkapa sitten uuden maankuoren syntyyn. Tällä hetkellä ajatellaan, ja monet ajattelevat, että maapallon historian on kuulunut tällaisia valtavia sisäisiä roihahduksia, eli aikaisemmin puhuin näistä pluumeista, näistä nousuvirtauksista, jotka synnyttävät vaikka laakiobasaltteja, niin nämä kuoren kasvupyrähdykset saattavat liittyä siihen, että maapallolla on ollut useampi tämmöinen valtava roihahdus, jossa suuri määrä kuumaa tavaraa on noussut nopeasti ylös ja synnyttänyt uutta maankuorta vulkanismin kautta. Ja tämä on tietenkin aika mukava asia meille, että meillä on paljon täällä mantereita, jonka päällä voi sitten kasvaa ja eläimiä elää ihminen astella.
Tosiaan vulkanismi on tällainen kuin sampo. Maapallon sisällä se kivinen aines, joka siellä hitaasti virtaa, niin se on koostumukseltaan hyvin samankaltainen kuin tuommoinen meteoriitti. Tässä kuvassa näkyy Bjurböölen meteoriitti, joka on meidän museon kokoelmien ylpeys. Tulivuoren sisällä tapahtuu prosesseja, niin sanottu tämmöinen magmaattinen erilaistuminen, johon nyt ei voida tällä kertaa mennä. Se pitää sisällänsä sen kivisulan synnyn ja sen sulan myöhemmän kiteytymisen. Ja tämän tulivuoritoiminnan seurauksena niin maapallon tavallaan hyvin arvottomasta kivestä on aikojen kuluessa syntynyt valtava määrä erilaisia kivilajeja mantereilla. Eli tulivuoret jalostavat erilaisia kivilajeja, ja samalla kun näitä erilaisia kivilajeja syntyy, tulivuoritoiminnassa syntyy monenlaisia malmimuodostumia. Ja tällä on tietenkin kivilajien ja malmien muodostumisella valtava merkitys myös meidän ihmisten kulttuurin ja teknologian kannalta. Jos malmia ei olisi, niin ei meillä olisi mitään teknologiaakaan. Tuliperäiset alueet on hyvin viljavia. Huokoinen tuliperäinen kivi pitää itsensä paljon nesteitä, maa pysyy kosteana, ja samoin tämmöinen vulkaaninen kivi on hyvin ravinteikasta. Eikä ole sattumaa, että ihmiskunnan kulttuurihistorian aikana niin varhaisimmat kaupungit ja ihmisten taajamat on usein olleet tulivuorien rinteillä, missä maa on viljavaa vehmasta. Mutta tosiaan näiden malmien muodostumisenkin kautta niin myös sitten kulttuurin teknologian kehittyminen on pitkälti tulivuorien mahdollistama asia. Mutta ehkä kaikista tärkein asia, vähän tämmöinen filosofinenkin asia on se, mainitsin tuossa aikaisemmin sen, että kaikista eniten siellä näistä kaasuista, mitä tulivuoret syöksee, niin kaikista eniten siellä on vettä. Ja oikeastaan toiseksi eniten siellä on hiilidioksidi. Eli vettä ja hiiltä tulivuoret pumppaavat ja ovat pumpanneet jo 4,5 miljardia vuotta maapallon pinnalle. Ja nämä vesi ja hiilihän on elämän aineksia, ilmakehän ja vesikehän aineksia. Itse asiassa maapallon ilma ja vesikehä ovat syntyneet ja niiden kehitys on tulivuorien ansiota pääasiassa. Jos meillä ei olisi tämän yhä jatkuvaa tulivuoritoimintaa, niin maapallon ilmakehäkin olisi ja vesikehä olisi jo ajat sitten haihtuneet avaruuteen. Mutta joka päivä uusi tulivuoritoiminta vapauttaa paljon vettä ja hiiltä tänne elämän kiertoon. Nyt ollaan viimein tulossa loppuun. Ihan pari kuvaa tässä enää näytän teille vielä. On mahdollista, että jopa elämän synnyssä niin tämä tulivuoritoiminta on ollut avainasemassa. Eli monet ajattelevat, että ensimmäinen elämä on syntynyt tällaisien vedenalaisten vulkaanisten piippujen ravinteikkaassa ympärissä. Näillä tämmöisillä merenalaisilla savuttajilla on ollut myös ehkä hyvin tärkeä merkitys siinä, että ne ovat ylläpitäneet elämää silloin, kun elämä maan pinnalla on ollut hyvinkin ankaraa tai mahdotonta. Asteroiditörmäysten yhteydessä on voinut olla elämän jatkuminen maan pinnalla mahdotonta, mutta myös tällainen mahdollinen tapahtuma maapallon historian liittyy, että on ajateltu, että kerran tai ehkä useammankin kerran koko maapallon pinta on jäätynyt kauttaaltaan lumipallomaaksi. Ja ajatellaan, että elämä on näiden suurien kriisien aikana pystynyt jatkumaan tuolla vulkaanisten tämmöisien piippujen lämmössä ja suojassa merten syvyyksissä. Eli tämä tulivuorten ja veden yhteisvaikutus on avainasemassa. Näin tuli viimeinen kuva tässä näin ihan vaan tämmöisenä loppukaneettina, että maapallo on siis valtavan aktiivinen tulivuoriplaneetta. Se on ollut sitä jo 4,5 miljardia vuotta. Ja tämä jatkuva tulivuoritoiminta oikeastaan se syy, miksi täällä on niin hyvä olla. Tulivuoritoimintahan on tavallista myös monella muulla taivaankappalla. Aurinkokunnassakin tässä kuvassa näkyy Venus, Mars ja Jupiterin kuu Io. Kaikki tämmöisiä enemmän tai vähemmän vulkaanisia alueita. Kun pohditaan, löytyykö
elämää muilta taivaankappaleilta aurinkokunnassa tai muualla, niin tulivuoritoiminnalla on siinä hyvin keskeinen merkitys. Eli tulivuoriaktiivisuus suosii myös elämän selviytymistä ja syntyä. Ajatellaan toki, että yleensä se vaatii myös vetisen ympäristön ja aurinkokunnan tapauksessa esimerkiksi Io ja Venus vaikuttavat olevan hyvin kuivia paikkoja ja sitä kautta, vaikka ovatkin tuliperäisiä, niin elämällä ehkä siellä ei ole suurtakaan jalansijaa. Mars sen sijaan edelleen mahdollisesti tuliperäisenä ja edelleen vettä sisältävä paikkana, niin voi olla tämmöinen paikka, missä tuliperäisyys ruokkii elävää planeettaa myös siellä päin aurinkokuntaa. No niin, nyt mä lopetan ja pahoittelen sitä, että jos jonkun aikataulut menivät solmuun, mutta tosiaan nyt lopetan oman esityksen ja vastaan millään kysymyksiin, jos sellaisia tulee. Ollenkaan yliaikaa kuule. Meillä istutaan täällä hartaasti. On tullut ihan valtavan paljon kysymyksiä tänne chattiin. Ja sen verran paljon, että me niputaan joitain pikkasen yhteen, koska ne vähän liittyy samoihin asioihin. Eli tulisi tämmöinen kaksiosainen kysymys. Johtuuko maapallon sisäosien kuumuus muinaisesta meteoriittipommituksesta maan syntyaikoina? Ja kuinka suuri osuus maapallon sisäosien lämmöstä johtuu radioaktiivisesta säteilystä? Niin, tuossa oli tavallaan kysymyksessä osittain oli jo niin kuin myös vastaus mukana. Eli maapallon se lämpötila, niin siinä on hyvin keskeisenä on se kasa-impaktilämpösis, eli törmäävien asteroidien liike-energia, kun on muuttunut lämmöksi, niin siitä tosiaan tästä kasaantumistapahtumista, törmäyksistä, niin on suuri osa siitä, mutta niin ilman radioaktiivisia aineksia tuolla maapallon uumenissa, niin maapallo olisi jäähtynyt huomattavasti. En uskalla mitään prosenttilukuja sanoa, että mikä on näitä radioaktiivisen lämmön ja mikä on impaktien tuoman lämmön niin kuin suhteellinen merkitys. En uskalla nyt tässä sen sanoa. Mutta esimerkiksi aikoinaan, kun Lordi Kelvin laskeskeli maapallon ikää, niin hän lähti siitä, että hän oletti, että on tietty lämpötila ollut tämmöisellä kivipallolla, ja hän laski, että kuinka nopeasti se pitäisi jäähtyä. Ja tämä Lordi Kelvin arvioi maapallon iäksi hyvin niin kuin pahasti alakanttiin. En muista, oliko muutama miljoonaa vuotta vai mitä se oli. Ja se suurin oikeastaan virhe, mikä hänellä oli, että hän ei tiennyt radioaktiivisuuden olevassaoloa ollenkaan. Eli tämä maapallon, oikeastaan kauttaaltaan maapallon uumenissa sijaitsevat radioaktiiviset ainekset, on hyvin monella alkuaineella näitä radioaktiivisia isotooppeja, ne tosiaan tuottaa lämpöä paljon. Ja yksi, mikä on vielä tämmöinen, on ehkä syytä mainita, niin silloin kun aurinkokunta muodostui, niin oli olemassa paljon enemmän radioaktiivisia aineksia kuin nykyään. Eli oli tällaisia niin sanottuja lyhytikäisiä radioaktiivisia isotooppeja, jotka vapautti lämpöä, kun maapallo oli nuori, jota nykypäivänä nyt ei tosiaan ole olemassa. Mutta vielä voin tähän sen sanoa, että myös tämä maapallon kehärakenteen synty, eli se tilanne, kun maapallo oli kuuma ja tämän meteoriittiaineksen rauta vajosi sinne planeetan sisälle, syntyi rautaydin. Niin tämä tavallaan voisi ehkä sanoa vähän niin kuin karrikoiden, että kun se maapallo oli tosiaan ehkä lähes läpikotaisin sula kuumimmillaan, niin se sula rauta sitten kun lähti vajoamaan sinne planeetan keskelle, niin siinä voi kuvitella kuinka ihan kitkan vaikutuksesta tavallaan syntyy lämpöä. Elikkä tämä En osaa sitä hienosti selittääkään, kun en ole fyysikko, mutta tavallaan tämä potentiaali energia, mikä sillä raudalla on ollut lähellä pintaa, niin se vapautuu siinä lämmöksi. Eli tämä kehärakenteen synty, impakti ja radioaktiivisuus on oikeastaan ne elementit, mistä maapallon kuumuus on peräisin. Eli se on monimutkainen asia, toisin sanoen. Ovatko pluumit aina merenalaisia vai löytyykö niitä mantereiden alta myös? Joo, niitä on sekä että. Tällä hetkellä näyttäisi kyllä siltä, että ainakin nyt viimeisen 300 miljoonan vuoden aikana, niin näyttäisi siltä, että meillä on tuolla maapallon uumenissa siellä ytimen pinnalla oikeastaan kaksi tällaista jännää poikkeama-aluetta, joiden reunoilta lähtee tämmöisiä kuumia nousuvirtauksia aika ajoin ylöspäin. Ja ne nousuvirtaukset lähtevät sieltä, eivätkä tiedä kyllä yhtään, mitä päällä on. Eli
Nyt kun maapallon pinta-alasta 70% on merialuetta, niin suurin osa niistä sitten kohotessansa törmää merenpohjaan ja synnyttää sitten sinne näitä laakiobasaltteja. Mutta niin kuin muun muassa se aihe, mitä itse tutkin, 200 miljoonaa vuotta sitten tapahtunut purkaus, joka tuotti näitä laakiobasaltteja Etelä-Afrikassa, niin siellä ne ovat mantereella. Eli kyllä aika monet näistä laakiobasalteista, jotka ovat siis pluumien synnyttämiä, niin ovat mantereilla. Että niitä syntyy näiden pluumien pisteiden synnyttämiä vulkaanisia alueita syntyy yhtä lailla meri- kuin manneralueella. Tähän on pakko esittää jatkokysymys, että mitä ihmettä ne voivat olla tällaiset poikkeukselliset pisteet siellä ytimen pinnalla, että mistä ne, onko ne niin kuin liittyykö ne magneettikenttään vai mihin? Ne on tämmöinen aika uusi asia. Ne on nyt ollut niin kuin kymmenkunta vuotta niin tässä tämän geologian niin kuin oikein niin kuin huumia perunoita tai tämmöisiä isoja kysymyksiä. Eli me ei oikein tiedetä, mitä ne on. Tuolla siis siellä rautaytimen päällä, ei siis osassa, ei rautaytimessä, vaan siinä sen päällä, niin on tosiaan Tyynen valtameren alla ja sitten niin kuin Afrikan alla käytännössä on tämmöinen valtava niin kuin poikkeama, jota tosiaan ei oikein tiedetä, mitä ne on. Että jotkut arvelee, että ne saattaa olla peräisin jopa niin kuin maapallon syntyajoilta tällaisia, että siellä on tämmöistä, että on tämmöisiä koostumukseltaan erilaisia alueita. Mä yritän miettiä, kuinka tätä voisi, niin kuin, mä en mitenkään hirveän syvällisesti, tai kukaan ei oikeastaan tiedä, mitä ne on, mutta on monenlaisia ajatuksia, miten tämän voisi paketoida. Tämä olikin pirullisen vaikea, hankala kysymys kyllä sitä, että yksi mikä niihin liittyy, niin on tämmöisiä malleja sit siitä, että kuinka kun ihan aluksi silloin puhuin, että tulivuori syntyy näillä törmäysvyöhykkeillä, niin nyt sitten näyttäisi siltä, että aika usein niin tämmöisellä törmäysvyöhykkeellä se alas uppoava kivikehän aines, niin se saattaa vajota jopa sinne ytimen pinnalle asti, eli ihan sinne vaipan pohjalle. Ja joissakin valleissa niin näiden pluumien lähtöalueet on tällaisia uponneiden kivikehän kappaleiden hautausmaita tavallaan. Eli sinne olisi niin kuin tietyssä maapallon kehitysvaiheessa päätynyt tällaista vanhaa maan pinta-ainetta sinne syvälle, joka sitten poikkeamaan sitten siellä aiheuttaisi tällaista pluumitoimintaa. Mutta tuo oli niin hyvä kysymys, mun täytyy tämän esitelmän jälkeen niin ruveta vähän niin kuin opiskelemaan tätä. Et mun omalta niin kuin mun tutkimusten kannalta, niin se on vähän niin kuin, miten mä sanoisin, en tosiaan en ole tuohon perehtynyt oikein, että niiden syvempään olemukseen, miten niistä tiedetään, mutta sen mä voin sanoa, että tosiaan se niiden luonne ja alkuperä on tämmöisiä hyvin isoja kiistakysymyksiä tällä hetkellä ja tavallaan hyvin jännittävää, että on niin kuin niinkin äskettäin kuin 10-15 vuotta sitten löydetty niin kuin tämmöinen kokonaan uudenlainen ilmiö tältä planeetalta. Ne tunnetaan, jos joku haluaa googlata niitä, niin ne tunnetaan lyhenteellä LLSVP, tulee sanoista Large Low Shear Velocity Province, eli ne on seismisesti tunnistettu sieltä syvältä vaipasta, niin olemus on muun muassa nyt, kun odotan jännittyneen yhden rahoitushakemuksen kohtaloa, niin siinä rahoitushakemuksessa nimenomaan sitten lupailen niin kuin, ja käsittelen myös tätä tematiikkaa, eli millä tavalla voitaisiin näistä Afrikan vulkaniiteista oppia uusia asioita näistä syvän vaipan näistä poikkeamista. All right, hyvä. Tämä oli erinomaista, tietää millä googlataan. Me käsitellään nämä kysymykset äkkiä, että pääsee googlaamaan. Joo, anteeksi, mä puhun niin pitkään. Ihan lyhyen. Mun on pakko sanoa tämmöinen, että varoituksen sana, jos suinkin englanninkielitaito antaa myöden, niin kun etsitte geologisia asioita netistä, älkää käyttäkö suomenkielistä Wikipediaa. Se on valtavan huononlaatuinen. Sen sijaan englanninkielinen Wikipedia vaikkapa antaa geologisiin asioihin aika hyviä vastauksia, mutta suomenkielinen on ihan valtavan kyllä epäluottava. Älkää käyttäkö sitä. Jonkun pitäisi tehdä sille jotain.
Joo. Haasteena kaikille geologiaa tunteville. Sitten on tämmöinen kysymys, että missä ollaan tänään energian hyödyntämisen osalta, eli tulivuorten kantilta? No niin, en ole paras henkilö vastata tuohonkaan, mutta siis, että nythän on jo pitkään niin kuin tuliperäisillä alueilla käyttö, vaikkapa Islannissa, Uudessa-Seelannissa, niin hyvinkin paljon geotermistä energiaa sitten hyödyksi. Ja tavallaan, miten varmasti koko ajan sitten niin kuin, yritetään kehittämään niitä tekniikoita, mutta tietysti näitä tämmöisiä riittävän semmoisia alueita, mistä sen vulkaanisen lämmön talteenotto on mahdollista, niin lopulta on niin kuin ihan valtavasti. Ei ole ihan joka, että se on niin kuin tiettyjen maiden tavallaan onni sitten, tai palkkio siitä vaarasta, minkä he vulkanismin kautta sitten myös kokee, niin on mahdollista hyödyntää. Sehän on käytännössä just ilmasta ja loppumatonta energiaa, se mikä geoterminen energia. Tietenkin periaatteessa kaikki tämmöinen maalämpö tai tuommoinen syvempi lämpö, mitä vaikka Suomessakin porataan näitä syvempiä kaivoja, niin pohjaa tähän samaan maapallon sisäosan kuumuuteen. Mutta mä en oikein tuohon ehkä osaa nyt mitään sanoa. Jep. Joo. Minkä tyyppistä laavaa Italian tulivuorissa nykyään on? Mä en tiedä, viittaako tämä siihen, että... Niin. Siellä on niin monenlaisia, siellä on niin monia tulivuoria, että niissä on vähän erilaista. Italian tulivuoret kuuluu myös tämmöiseen törmäysvyöhykkeeseen, kun Afrikan laatta puskee kohti Eurooppaa, niin tämmöisellä törmäysvyöhykkeellä niin niitä niin kuin luonnehtii se, että niiden magmojen laatu vaihtelee paljon. Sen sijaan joku tällainen repemmevyöhyke tai keskellä valtamerta oleva vulkaanin saari, ne on usein paljon tasalaatuisempia, että ne on niin kuin se magman vaihtelu, koostumusvaihtelu on hyvin pientä, mutta Italiassa kun mennään tulivuorelta toiselle, niin koostumukset vaihtelee, että esimerkiksi niin kuin, no Etna tai Stromboli niin on tämmöisiä suhteellisen basalttisia, jotka ei mitään valtavia räjähdyksiä esimerkiksi aiheuta, mutta tämmöistä pientä roisketta. Sen sijaan sitten taas joku Vesuvius niin klassisesti purkautuu räjähtämällä, ja sitten siinä on vieressä tietenkin se Campi Flegrein supertulivuori Napolin edustalla, joka sitten on myös tämmöistä niin kuin sitkasta ja räjähdysherkkää magmaa. Mutta tosiaan se ihan riippuu, missä päin Italiaa liikutaan että, ja mistä tulivuorista puhutaan, että minkälaista magmaa sieltä tulee. Pitää kysyä vielä, ehkä sä sanoit sen, mutta se meni multa sopivasti just ohi, että mikä sen tavallaan määrää, että minne syntyy tämmöinen sitkas laavatappia minne, tai magmatappia? Mä en sanonut sitä, että tyypillisesti tämmöinen sitkas aines syntyy törmäysvyöhykkeillä. Ja siinä on se mekanismi on sen kaltainen, että kun meillä on tämmöinen törmäysvyöhyke, niin kun repemävyöhykkeellä, kun se maa repeää, niin se magma pääsee niin kuin helposti pinnalle sieltä, kun siinä on semmoinen repeämä. Mutta törmäysvyöhykkeellä se kivisula syntyy siellä syvällä vaipassa, ja sen jälkeen päästäkseen sen niin kuin maan pinnalle, sen täytyy tunkeutua sen yllä olevan maankuoren läpi, tämmöisen ehjän maankuoren läpi. Ja siinä vaiheessa, kun se syvällä syntynyt magma tunkeutuu niin kohti pintaa, niin tyypillisesti se kuuma magma sulattaa siinä ympärillä olevaa kiviainetta, tästä vanhaa maankuorta. Ja eli tämmöinen, kun maankuori sulaa kuuman magman ympärillä, niin silloin syntyy tämä sitkasta magmaa, joka sitten tyypillisesti räjähtää. Tämä tosiaan, nyt jos mä mietin, että no ehkä mä en kaivaa sitä diaa tuolta esille, voitte ehkä katsoa sieltä, kun on tämä törmäysalue, tämmöinen kaaviokuva, niin tosiaan se on se miljöö, missä näitä tämmöisiä räjähdysherkkiä magmoja syntyy. Tavallaan se voi olla myös niinkin, että siinä on magmalla niin kuin pitkä matka kuljettavana ennen kuin se pääsee pinnalle, ja se tosiaan siinä matkallansa sulattaa sitten ympäröivää ainetta. Ehkä tämä voi vielä tämän verran jatkaa, että jos ajatellaan tämän maan kuorta, tämmöistä vaikka Suomen kallioperän graniittia ja gneissiä, niin kun tällaista maan kuoriainetta sulattaa, niin syntyy tämmöistä sitkasta ainetta tämmöistä. Ja tosiaan, jos se sula on syntynyt taas hyvin syvällä maan uumenissa, niin syntyy tällaista juoksevaa tavaraa, joka ei räjähdä.
Että tavallaan ehkä näin voisi vielä summata, että syvällä syntynyt magma on juokseva ja sitten maan pinnan lähellä syntynyt magma on tämmöistä sitkasta. Ja törmäysvyöhykkeellä just tämmöistä syntyy magmoja eri syvyyksillä myös lähellä maanpintaa. Joo, joo, hyvä. Aiheuttaako kuun painovoima maapallossa muodonmuutossa, joka tuottaa lämpöä? Toikin on nyt tämmöinen fyysikon kysymys, johon en osaa vastata. Että toki niin kun tiedetään, että kuun ja maan vuorovesivoimat niin kun hytkyttää myös maapalloa. Mä voisin nyt tosiaan, niin en uskalla vastata, mutta mä spekuloin, mietin, että voisin kuvitella, että hyvin pienessä mittakaavassa ehkä voisin ajatella, että siitä voisi niin kun lämpöä syntyä, mutta mun tähtitieteen opinnot ei ole sillä tasolla, että uskaltaisin niin kun sanoa. En usko, että sillä on niin kun taas tavallaan merkittävää mitään roolia, että sitten tällä maapallon radioaktiivinen hajoaminen vaikka niin on paljon merkityksellisempi varmasti, niin kun säätelee tätä maapallon termistä tai lämpötilahistoriaa ja sen kehitystä. Jep. Mainitsit Viipurin supertulivuoren, mutta Suomessa on varmaan muitakin muinaisia tulivuoria. Tässä voit kertoa joo, niistä. Kyllä joo, Suomi on yksi mun lempiaiheitaan puhua Suomen muinaisista tulivuorista, koska nykyään tosiaan meillä on onnekkaasti hyvin rauhallista ja stabiilia täällä näin, mutta niin kuin mä tuossa oikeastaan vähän mainitsinkin, että oikeastaan niin kuin mantereet syntyy tulivuoritoiminnan kautta, niin siitä oikeastaan seurauksena se, että tulivuori on ollut kaikkialla joskus. Ja kysymys on siitä, että sitten nämä aikojen kuluessa nämä niin kuin tuliperäiset vyöhykkeet vaihtaa paikkaa. Ja Suomessa oli ensinnäkin yksi maapallon vanhimpia alueita niin on Itä-Suomi, Pohjois-Suomen alue, ja siihen aikaan täällä oli tulivuoritoiminta. Eli Suomen vanhimmat kivet on noin 3 miljardia vuotta vanhoja. Ihan vanhimmat on jopa 3,5 miljardia vuotta vanhoja, eli Suomen kallion ne vanhimmat osat ja ne vanhimmat tulivuoret on samaa aikaa suurin piirtein kuin oli tämä myöhäinen asteroidipommitus, joka on kuun pinnan myllännyt suurille kraattereille. Niin ja sitten sieltä, niin semmoinen, ehkä nyt jos halutaan tämmöinen, itse asiassa tässäkin mä näytin teille semmoisen kuvan, missä oli tämmöinen maankuoren ikäjakauma tavallaan, semmoinen diagrammi, missä oli 3 piikkiä. Että näytti, että on 3 tämmöistä vaihetta, milloin maankuori on syntynyt pääasiassa, niin ne samat iät, se 2,7 miljardia vuotta, 2 miljardia vuotta ja 1,2 miljardia vuotta, niin ne on juuri Suomen kallioperänkin nämä kasvuvaiheet. Ja juuri niihin samoihin vaiheisiin meillä oli tulivuoritoiminta. Eli meillä on 2,7 miljardia vuotta vanhoja tuliperäisiä kiviä, meillä on 2 miljardia vuotta vanhoja tuliperäisiä kiviä, jotka itse asiassa pääosa Keski- ja Etelä-Suomea on nimenomaan noin 2 miljardia vuotta vanhaa tavaraa. Ja siitä sanotaan, niin ainakin puolet tai no noin puolet vaikka niin on tämmöistä tuliperäistä tavaraa. Kaikki graniitit on tulivuoren magmakammion palasia, mitä meillä täällä Suomessa on paljon. Ja tosiaan Suomen nuorimmat tulivuoret sitten on ollut noin 1,2 miljardia vuotta sitten. Ja supertulivuoria oli siinä vähän ennen sitten vielä. Mutta meillä on niin kuin tulivuoria ollut vähän joka paikassa Suomessa, ja paikotellen ne esiintymät on edelleen hyvin niin kuin helposti niin kuin hyvin semmoisia hyvin säilyneitä ja tulivuorikiveksi tunnistavia, mutta useimmiten niin niitä on niin kuin vain geologin mahdollista tunnistaa, että tässä on kyseessä tuliperäinen kivi. Et ne on niin voimakkaasti vääntyneet ja kääntyneet ja paistuneet ja muuttuneet vuosimiljardien aikana, että niitä ei oikein voi tunnistaa tuliperäiseksi ilman jonkinlaista koulutusta. Mutta toisinaan kyllä näkyy semmoisia laavakiviä Suomessakin, jotka on aivan kuin eilen syntyneet. Se on hämmentävää. Okei, hienoa. Kuinka kauas tulivuoren räjähdyksen infraääniaallot kantautuvat? Huomaa, että on paljon tämmöisiä niin kuin fysikaaliseen tieteeseen taipuvaisia ihmisiä ollut siellä.
Mun täytyy tuohon sanoa, että mä en uskalla sanoa yhtään nyt tätä, että mulla on hyvin pintapuolinen tieto siitä, että vaikkapa Hunga Tongan räjähdyksen niin kuin ilmakehän painealosta, niin mä luulen, että moni kuulija siellä niin tietää enemmän aiheesta. En uskalla tähän sanoa infraäänistä nyt mitään. Jep, joo. Long Valley ja Yellowstone, ovatko ne saman kuuman pisteen kalderoita? Tuo oli hyvin tämmöinen asiantunteva kysymys. Mun pitää oikein pinnistellä mielessäni nyt sitä, että toi oli tosi hyvä kysymys. Mä sanoisin äkkisiltään kyllä niin kuin jotenkin, että ei, että se Long Valley ei olisi sillä polulla, mitä pitkin tämä Yellowstonein pluumi niin kuin näyttää kulkeneen. Mut nyt pitäisi kyllä kartasta luntata katsoa, että jos taas googlaa niin kuin vaikka Yellowstone hotspot track, niin saa kartan kuvan, missä näkyy tämän Yellowstonein sen niin kuin pluumin tavallaan se liike, se kulkureitti, ja sitten voi katsoa, että osuuko se Long Valley siihen kohdalle. Mua vähän olottaa tämä, että en uskalla sanoa. Aika samoilla huudeillahan se siellä on, mutta jotenkin mä kävin siellä Long Valleyssä 5 vuotta sitten, mutta nyt mä en kyllä saata muistaa tosiaan sitä, että onko se sama. Toisaalta sitten, mistä se sitten olisi syntynyt? Mutta paha kysymys, en osaa vastata kyllä varmasti. Siitä uusi tutkimus sitten tulille. Kuinka syviä tulivuoripurkauskanavat voi olla? No, tavallaan niin kuin tuo vastaaminen vaatisi tietynlaista, pitäisi määritellä vähän, että mitä tässä niin kuin tarkoitetaan. Että kun, jos ajatellaan, että vaikkapa Havajilla, niin se magma syntyy sanotaan jossain 60 tai 100 kilometrin syvyydellä, niin sieltähän sen täytyy ylettää purkautuakseen saman verran, sitten sen kanavan täytyy niin kurottua koko matka maanpinnalle. Mutta tavallaan se, että onko siinä millä ajanhetkellä, niin kun, tietyllä hetkellä niin kun, tavallaan yhtenäinen niin kun, tavallaan, tämmönen sulana oleva kanava tavallaan, niin musta mä en ole ikinä oikein törmännyt tähän ajatukseen. Ehkä mä nyt kyllä mä pitäisin mahdollisena, niin kuin, että tulivuorella voi olla ehkä hyvinkin tämmöisiä, että voi olla siis useita kymmeniä kilometriä siis maan pinnalta sinne vaippaan asti tämmöisiä jopa niin kuin, tavallaan avoimia kanavia, siis magman täyttämiä semmoisia kanavia. Mut myös sitten varmaan usein on näin, että ne kanavat voi välillä olla niin kuin auki sieltä syvemmistä osista ja välillä vähän lähempää pintaa. Eli periaatteessa, kun meillä on tulivuori, niin jos mennään sinne tulivuoren magman syntysijoille sinne oikein syvälle, niin tavallaan siellä sitä sulamista tapahtuu käytännössä koko ajan. Mutta sitten sen kivisulan niin kuin liikkuminen, sitten kohoaminen maankuoressa ja maan pinnalla, niin se ei ole tämmöinen yhtäjaksoinen tapahtuma, vaan se tapahtuu jonkinlaisina niin kuin jaksoina aina, että kun niin kuin sen siinä vaikuttaa pääasiassa niin kuin sen magman tiheys ja kaasumäärät, ja näissä molemmissa on niin kuin muutoksia, ja sitten siinä ja sen ympäristön tämmöinen niin kuin jännityskentässä on muutoksia, niin nämä sen ympäristön tavallaan kallioperän niin kuin rakenteet ja sitten sen magman kaasumäärien vaihtelut ja nämä, niin aiheuttaa varmaan sen, että yleensä ne niin kuin toisinaan ne magmat liikkuu enemmän ja toisinaan ne eivät liiku niin paljon. Ja niin kuin mä kuvittelen, että tuossa on varmaan paljon vaihtelua, että tiettyinä aikoina ne kanava voi olla auki vaikka 10 kilometriä syvyyksiin ja välillä se voi olla niin kuin lähes tukossa joissakin vaiheissa. Mutta että periaatteessa ne niin kuin kanavat voi olla auki satakunta kilometriä, vaikka voisi olla tämmöinen niin kuin sen syvyys, mutta tuskin ne niin kuin aina ovat
koko ajan auki niin kuin läpikotaisin. Että se, siinä on varmaan paljon vaihtelua. Tuo oli taas oikein hyvä kysymys ja just semmoinen, että mistä tuohon kysymykseen en ole tuolla tavalla muotoiltuna törmännyt oikeastaan ammatillisesti. Joo. Täällä olisi tämmöinen kysymys, että jos ihminen yrittäisi käynnistää vulkaanista toimintaa, pystyisimmekö hidastamaan maapallon lämpenemistä? Aika raflaava ehdotus. Sitten olisi varmaan kaikennäköistä muutakin. Tässä on varmaan ajatuksena siis tämän, niin kuin vulkaanisen rikkidioksidin niin kuin vapauttaminen ilmakehän ja jäädyttämiseen. No siis mä sanoisin, että jos me pystyttäisiin niin kuin aktivoimaan tulivuoritoimintaa niin huomattavasti, niin että ilmakehän vapautuisi rikkidioksidia, niin kyllähän se jäähdyttäisi. Tietenkin siinä on se, että mä en usko, että se on oikein käytännössä mahdollista vaikuttaa tulivuoren purkaustoimintaan sillä tavalla. Ja sitten taas toisena, niin voi olla niin, että jotkut muut seuraukset sitten ei olisi niin yhtä kivoja sitten, että se voi olla, että se lämpötilan lasku niin voisi olla sitten niin kuin semmoinen niin kuin hyvä asia, mutta sitten siinä voisi olla niin kuin huonoja asioita. Niin kuin happosateita. Happosateita ja otsonin tuhoa ja myrkkyjä ja kaikkea elohopeita. Sitten mahdollisesti, ja sitten tietenkin, jos ruvetaan spekuloimaan, niin se, että jos me voitaisiin niin kuin se, että tavallaan, että jos olisi mitään mieltä, niin tietysti vaatisi se, että meillä olisi kyky myös niin kuin kontrolloida sitä intensiteettiä. Et jos me vaan niin kuin korkataan joku supertulivuori, niin sitten voi tulla, että tuleekin semmoinen 20 vuoden vulkaaninen talvi, joka tuhoaa kaikki. Että jos me osattaisiin niin kuin tulivuoren purkaus käynnistää, niin kyllä mä niin kuin toivoisin, että jaksettaisiin odottaa aika pitkään, että oltaisiin aika vakuuttuneita, että tiedetään, mitä tehdään. Mutta en usko, että meillä on siihen kapasiteettia tällä hetkellä. Onneksi. Tietysti kaiken näköisiä ilmastonmuokkausideoita on heitetty ilmoille. On, ja nyt ehkä sen mä voin mainita tässä, että mikä tuohon liittyy tavallaan sitä, että nyt on aika nyt jo pitkään ja kehitetty ja on lupaaviakin tuloksia siitä, että voidaan pumpata kun tämmöiseen vulkaaniseen kiviainekseen, mitä on monin paikoin maailmassa suuria määriä, niin sinne kun pumpataan hiilidioksidia kuumassa liuoksessa, niin se hiilidioksidi reagoi sen kivien kanssa ja jää sinne niin vangiksi. Sinne syntyy tämmöisiä kalkkikiviä sitten. Eli tätä niin kun aika monet tosissaan tutkii ja kehittää teknologioita, joilla voitaisiin pumpata hiilidioksidia kiveen ja varastoida sinne pysyvästi. Se johtuu, että nämä vulkaaniset kivet on tavallaan niin reaktiivisia, että jos sinne saadaan riittävä lämpötila ja saadaan sitä hiilidioksidia, niin siellä tosiaan se alkuperäinen kivi muuttuu ja sitoo itsensä se hiilidioksidin. Tämä on tämmöinen mahdollinen ja mun mielestä ihan semmoista toivoakin antava teknologia, mikä liittyisi sitten jäähdyttämiseen ja vulkanismiin. Vähän käänteinen juttu, mitä on tapahtunut Venuksessa, jossa käsittääkseni hiilidioksidit on sitten lähteneet kivestä liikkeelle jonkin sitten kaasukehässä. Joo, en osaa sanoa. Kiinnostava ajatus. Mä en tiennytkään. Joo, ei. Se tuli tässä vaan äkkiseltään mieleeni. Sitten täällä on vielä toinen ilmastonmuutokseen liittyvä kysymys, joka menee suunnilleen sillä lailla, että onko niin, että viime aikoina on ollut tavanomaista vähemmän tulivuoritoimintaa ja voiko ilmaston lämpeneminen johtua siitä, että tämä rikkidioksidi ei meillä viilennä sitten ilmastoa? Aina kun puhun asiasta, mä voin nyt tässä maljastaa se, että mun oma niin kun erikoisala on tämmöinen just vulkaanisten systeemien tämmöinen geokemia ja niin kuin niiden magmojen kehittyminen. Ja tämä ilmastotutkimus ei ole mun tätä ammatillista ydintä, niin aina vähän niin kuin haluan varoittaa, että kun sanon täällä jotain, niin ne ei ole niin kuin mitään asiantuntijan suuria totuuksia. Mutta toi tietysti liippaa tulivuoritoimintaan. Mun, totahan on miettinyt niin kuin moni, on monet tutkijat ja on spekuloinut pohtinut sitä, että onko niin kuin onko vulkanismilla tämmöistä vaikutusta, ja sillä mun käsittääkseni kukaan ei ole havainnut mitään tällaista todista siitä, että niin kun olisi joku tämmöinen muutos vulkanismin niin kun määrässä nyt tapahtunut, joka sitten se olisi syypää tähän hiilidioksidin määrän kasvuun. Että mä luulen, että toi voisi aika
tuon voisi varmaan todennäköisesti aika tehokkaasti myös sitten ehkä alasampua tuon ajatuksen sillä, että sitten pitäisi olla muitakin vulkaanisia kaasuja sitten niin kuin ilmakehässä kuin hiilidioksidia, jos se niin kuin olisi se syy, että mä en näe mitään epäilyä kyllä itse sille, etteikö kyseessä olisi ihmisen fossiilista polttoaineesta ilmakehän vapauttama hiili, mikä nyt tällä hetkellä lämmittää. Kyllä mun mielestä tässä ilmastotutkimuksessa niin tämä vulkanismi kyllä otetaan huomioon aika tarkoin ja on pysty niin kuin jättämään pois. Se on vähän eri asia, että tosiaan meillähän on niin kuin historiassa, maanpallon historiassa on selvästi tämmöisiä vulkanismiin liittyviä ilmastovaiheita, mutta ne on niin kuin käytännössä niin kuin paljon, jos ne on niin kuin näin nopeita kuin nyt tämän hetken lämpeneminen käytännössä liittyy semmoiseen yksittäiseen purkaukseen ja on aika pieniä vaikutuksia, mutta sitten taas laakiobasaltit vaikka niin ovat hyvin suuria vaikutuksia, mutta taas niiden sitten se aikajänne on, niin kuin puhutaan kuitenkin sadoistuhansista vuosista, eikä tälleen niin kuin vuosikymmenistä, mikä meillä tällä hetkellä on tämän lämpenemisen tahti. Jep. Onko maan magneettikentän muutoksilla ja vulkaanisella aktiivisuudella yhteyttä? Onko liian fysikaalinen? No se on vähän semmoinen, kyllä, mä miten osaan sanoa mitään järkevää. No siinä on niin kuin, no sanoisin, että ei, mutta tietenkin kans riippuu, että mistä puhutaanko, mistä mittakaavasta, että nyt niin kuin, jos ruvetaan niin kuin tota asiaa pyörittelemään, niin tulivuoritoiminta, sitä monitoroidaan myös magneettisin mittauksin, eli että juu, että se tuliperäisyys, tuliperäinen tämmöinen aktiivisuus niin aiheuttaa niin kuin pienessä mittakaavassa magneettisia ilmiöitä, joita voidaan niin kuin käyttää sen vulkanismin just monitoroimiseen. Mutta niin kuin, että magneettikenttä vaikka aiheuttaisi niin kuin jotenkin jotain vulkaanisia seuraamuksia, niin sanoisin, että ei. Mutta jos ruvetaan oikein spekuloimaan, niin nyt sitten kun magneettikenttähän syntyy siellä ulkoytimessä, joka on nestemäinen ja virtailee, niin on toki ajatuksia, että sitten taas sen ulkoytimen kiteytyminen, sehän pikkuhiljaa muuttuu siellä kiinteäksi se sulaydin, ja sitten siellä tapahtuvat virtaukset ja tämmöinen, miten mä sanoisin, kuona-aineisten liikkeet siinä, niin tavallaan voisivat jotenkin aiheuttaa muutoksia siinä yläpuolella olevassa vaipassa ja voisi jotenkin käynnistää tällaisia vaikkapa vaipan näitä bluumeja jollakin tavalla. Että tavallaan, että en mä nyt sanoisi, ettäkö voi tämmöisiä tietynlaisia, sanotaan rautaytimen liikkeiden ja sitä kautta magneettikentän ja vulkanismin sitten välillä olla kytköksiä jotain. En ole kyllä koskaan törmännyt oikeastaan minkään semmoiseen artikkeliin, missä olisi tätä niin kuin hirveästi sitten pohdittu. Mutta siis semmoisen artikkelin olen törmännyt vuosia sitten, että tosiaan, että tämmöinen rautaytimessä tapahtuva tietty tämmöinen kuona-aineiden liikahdus voisi tavallaan tönästä tällaisen vaipan bluumin liikkeelle. Mutta siinäkään toki ei ole kyse sitä, että se magneettikenttä aiheuttaisi jotain, vaan että sama ilmiö, joka aiheuttaa magneettikenttää, niin sitten aiheuttaisi vulkanismia tavallaan välillisesti. Joo. Onko sattumaa, ettei napa-alueilla ole juuri geologista toimintaa? No sitä toimintaa kyllä on. On kyllä hyviä kysymyksiä. Et siinä esitelmän alussa näytin sitä semmoista tulivuorien esiintymiskarttaa, niin siellä on aika lailla lähellä etelänapaa on tälläkin hetkellä käynnissä tulivuoren purkaus Etelämantereella. Ja siellä on montakin tämmöistä aktiivista tulivuorta. Etelämantereella tohtaa sitten taas, että siellä on nyt tämmöinen, siis siellä on iso manner köllöttää siellä Etelämantereella, niin sitten se tarkoittaa sitä, että jos meillä on manner, niin käytännössä silloin meillä ei ole siinä niitä törmäys- ja repeämisvyöhykkeitä. Eli mantereet noin yleisesti ottaen on niin kuin vulkaanisesti aika niin kuin passiivisia, koska suurin osa vulkanismista liittyy niiden
näiden laattojen reunoihin, ja suurin osa näistä reunoista liittyy valtamerten alueisiin. Tosiaan niin etelänavalla oikeastaan ei pitäisikään olla hirveästi vulkanismia, kun siellä on paksu manner, joka on tämmöinen rauhallinen alue, ja siellä oikeastaan voisi syntyä vulkanismia vain, jos sinne tämmöinen pluumi sattuisi osumaan alhaalta päin. No, pohjoisessa ei ole mannerta, ja että onko siellä nyt sitten paljon vähemmän vulkanismia kuin muualla, niin osittain niin tässä voi olla tämmöinen, tämä mielikuva, niin voi liittyä esimerkiksi karttaprojektioihinkin sitä, että kuinka nämä napa-alueet tavallaan leviää karttaprojektioissa valtavan suuriksi, jolloin näyttää, että siellä ei olisi paljonkaan vulkanismia. Mutta jos katsotaan pallokartalla tätä vulkanismin esiintymistä, niin voi olla, että se näyttää erilaiselta sitten siinä. Ja siis siellä merten, kaikkien merten keskiosissa niin on näitä repeämävyöhykkeitä, missä on paljon vulkanismia, ja niitä on myös tuolla niin kuin pohjoisnavan alla. Että siellä menee tämän aktiivinen vulkaaninen ketju menee siellä pohjoisen jäämeren pohjalla. Mutta tosiaan niin pitkä höpinä taas sitten sanoisin, että jos on niin, että pohjoisella napa-alueella on vähemmän vulkanismia kuin jotenkin muilla merialueilla, niin sitten väittäisin, että se on ehkä sattumaa, mutta toki maapallo on pyörivä planeetta, että napa ja ekvaattori on niin kuin vähän erilaisia ympäristöjä. Mutta sitten mä tosiaan luulen, että osittain tämä mielikuva tästä, että esimerkiksi pohjoisessa vähemmän, niin saattaa liittyä ne karttaprojektoihin, jotka tavallaan korostaa näitä napa-alueita. Jep. Pitkä vastaus aiheesta, ja sitten lopuksi sanon, että en tiedä oikein. Ei, oikein hyvä. Millä aikaskaalalla maa on yhtä tulivuorista autio kuin pienempi Mars? Mahtavia kysymyksiä. Tämä onkin aikaistaan mielenkiintoista huomaa, että yleisössä on paljon tämmöisiä kyllä luonnontieteistä kiinnostuneita. Tuohonkaan en osaa sanoa, että on erinomainen kysymys, mutta mä sanoisin noin ihan karkeasti, että se, että päästäisiin tämmöiseen Marsin kaltaiseen tilanteeseen, mä veikkaan, että tässä puhutaan vähän niin kuin samasta aikajänteestä kuin milloin aurinko alkaa laajeta ja niin kuin maapallo tuhoutuu siinä. Että mä sanoisin, että maapallo on varmaan hyvinkin jaksaa puksuttaa vielä niin toiset 4,5 miljardia vuotta ennen kuin alkaa niin kuin jäähtyminen olla sitä luokkaa, että se niin kuin jotenkin vulkanismin hyydyttää täällä. Ja eikö siinä kohtaa muistaakseni jo ajatella, että aurinkokunnan loppu muutenkin hämöttää ainakin näitä sisäplaneettojen osalta. Että kyllä. Näin mä arvelisin tälle näppituntumalla. Koska maapallo, mä voin sanoa sen, että maapallo on jäähtynyt kuitenkin sisältänsä oikeastaan vain joitakin satoja asteita tässä 4,5 miljardin vuoden aikana. Niin sitten voisi ajatella, että jos tämä nyt ei radikaalisti niin kuin muuttuisi, niin 4,5 miljardin vuoden kuluttua, niin ollaan jäähdytty taas niin kuin joitakin satoja asteita, ja se edelleen riittää kyllä aika hyvin vulkanismin monin paikoin. Höökää piisaa. Mitä tapahtuisi, jos maapallon magma jäähtyisi ja jähmettyisi? Nyt mä en ehkä ymmärrä, mitähän mä tuon kysymyksen nyt ymmärtäisin. Kun sillä tavallahan käy koko ajan, että kun maapallon sisällä ei ole magmaa, vaan maapallon sisältänsä kiinteä kivinen kappale, pois lukien se nestemäinen rautaydin, niin kaikki magma, mikä sieltä sitten syntyy, niin ne jähmettyy. Eli näin siis käy koko ajan ja kaikki on iloisia. Mutta jos tuossa tarkoitetaan sit sitä, että niinku maapallon vaipan se konvektio, se kiertoliike pysähtyisi, niin sitten se toki tarkoittaa sitä, että kaikki kuolisi kyllä, että vulkanismi loppuisi ja ilma- ja vesikehä häviäisivät ja täällä olisi hyvin ankea, taas hyvin kuollut planeetta. Että se olisi sitten se tilanne, oltaisiin niin kuin, vähän niin kuin Marsissa sitten jo. Varmaan samannäköinen planeetta olisi siinä kohtaa. Mihin suuntaan maapallo on kehittymässä? Onko vulkaaninen toiminta tai tulivuorten purkaukset lisääntymässä vai vähentymässä tulevaisuudessa? No kyllä minä tuohon äskeiseen viitaten, niin pikkuhiljaa maapallo jäähtyy ja se väistämättä johtaa siihen, että pikkuhiljaa vulkanismi vähenee, mutta tosiaan niin
uskon että ja arvioin, että puhutaan miljardeista vuosista ennen kuin mitään niin kuin varsinaista huomattavaa muutosta olisi näköpiirissä. Et sit, että onko sitten niin kuin, ja millä aikataululla niin tämmöisiä, maapallo on niin kuin tällaisia jaksoja ollut, niin kuin mannerkuoren kehitysjaksot vaikka, että on tämmöisiä jotain sisäisiä mullistuksia, mitkä sitten niin kuin aiheuttaa suurtakin vaihtelua vulkanismin määrässä, niin sellaisia tulevaisuudessa varmaan myös tapahtuu jossakin määrin, ja niitä on kyllä mahdoton tällä hetkellä ennustaa. Mutta tavallaan niin kuin vääjäämättä pikkuhiljaa maapallo jäähtyy, ja mutta siinä matkalla voi tapahtua tällaisia myös jotain niin kuin intensiivisiäkin jotain tapahtumia. Mutta sanotaan, että geologien keskusteluissa niin en ole niin kuin tavallaan törmännyt tämmöisiin ajatuksiin, että olisi jotain muuta kuin tämä vääjäämätön jäähtyminen. Meillä alkaa aika hiipiä kohti loppua ja kysymyksiäkin tulee aina vain vähemmän. Mä oon jemmannut yhtä kysymystä, joka liittyy näihin laakiobasaltteihin. Ja ajattelin kysyä sitä, että onko mitään näkemystä siitä, että liittyykö nämä muinaiset isot laakiobasaltit mitenkään supermantereisiin? No ensimmäinen niin kuin liittyy. Ja ei, mutta että semmoinen, että osa näistä suurista laakiobasalteista niin on syntyneet semmoisessa ympäristössä, että tämmöinen supermanner on alkanut repeillä hajalle. Eli tavallaan aika moni laakiobasaltti, joka on löydetty mantereilta, vaikkapa se, jota itse tutkin, tämä Karoon laakiobasaltti, ja sitten on tämmöinen Parana Etendeka esimerkiksi Etelä-Afrikan ja Afrikan Etelä-Amerikan välillä, niin näyttäisi, että jollain tavalla se niiden synty liittyy siihen repeämisen alkuun, kun supermanner alkaa revetä hajalle ja uusia valtameri alkaa sitten aueta. Eli joidenkin mallien mukaan tähtyy siitä, että sitten sattuman kaupalla, niin sieltä joku tämmöinen voimakas pluumi tulee supermantereen alle ja sitten se jysähtää siihen ja pullistaa sen ja repii rikki sen supermantereen. Ja sitten siinä niin kuin tavallaan sen pluumin takia siinä on tämä tämmöinen yhteys supermantereen ja laakiobasaltin välillä. Mutta niin sitten on olemassa kyllä niin kuin myös ajatuksia siitä, että kun meillä on supermanner, eli laaja manner-alue ja tämmöinen mantereinen kiviaines on huonosti lämpöä johtavaa tavaraa, niin on ihan vääjäämätöntä se, että suuren mantereen alla niin alkaa kerääntyä lämpöä. Kun maapallon ydin sieltä tai maapallo yrittää joka suuntaan jäähtyä samalla teholla suurin piirtein, niin alueella, missä onkin suuri tämmöinen valtava manner-alue, niin kuin ikään kuin kattilan kansi, niin sen alle alkaa pikkuhiljaa lämpöä. Lämpöenergiaa kasaantua, se kuumenee, ja on mahdollista, että jotkut laakiobasaltit on syntynyt tällä tavalla, että siellä on syntynyt niin tämmöinen hitaasti kuumentunut alue, joka sitten purkaa sitten synnyttää magmoja ja laakiobasaltteja. Että itse asiassa niin kuin meidänkin ryhmän tutkimuksessa niin on tällaista mallia niin kuin spekuloitu. Että tosiaan, että on toi nimenomaan joo, toi tommonen, jos syy-yhteyttä miettii, niin tosiaan, että tämmöinen supermantereen eristyskyky ja siihen alapuolisen vaipan kuumeneminen voisi synnyttää laakiobasaltteja. Joo, tästä tuli taas heti mieleen, mä palaan sinne Veenukseen taas kiusaksesi, niin tuli mieleen, kun siitähän on tämmöinen teoria, että Veenuksen pinta voisi suuressa mullistuksessa aina silloin ajoittain kokonaan uudistua, koska se ei tavallaan, kun siellä ei ole laatatektoniikkaa ja se ei tavallaan hengitä, niin että se niinku patoutuneesti silleen niinku kerää sitä lämpöä, kunnes sitten homma lähtee lapasesta hetkellisesti. Se on ihan mielenkiintoinen. Täytyypä googlata ja opiskella skolarista aihetta. Tuo on mielenkiintoinen. Joo. Ja googlaamiseen liittyen vielä täällä viimeinen kysymys. Täältä kysytään, että osaatko suositella jotain suomenkielistä nettisivua tästä aiheesta?
ehkä kirjallisuuskin käy, jos... Joo, no ensimmäisenä mä mainostan, mutta nyt, että on kyllä vulkanismia, mutta semmoinen kuin geologia.fi on tämmöinen Suomen yliopistoiden niin kuin, tukema tämmöinen geologian popularisointialusta netissä, eli geologia.fi. Sieltä löytyy suomenkielistä ja ruotsinkielistä sisältöä hyvin laajasti geologiasta ja myös tulivuorista varmasti. Sitten kannattaa esimerkiksi geologian tutkimuskeskuksen materiaaleista saattaisi löytyä suomenkielistä jotain tietoa. Siis, mutta niin kuin on todettava, että niin kuin aika heikko tilanne on kyllä, että jos tämmöistä tulivuoriasioita haluaisi opiskella suomen kielellä, niin että sen voi sanoa, niin kuin, no pyydän anteeksi, jos joku ottaa itseensä, mutta niin kuin koulukirjat, maantieteen oppikirjat, niin monessa niissä niin on geologian kohdalta ja tulivuorien kohdalta niin kuin aika niin kuin vanhentunutta ja epämääräistä tietoa. Että se on vähän valitettavaa, että tästä planeetasta meillä opetetaan koulussa hyvin vähän ja aika monet asiat on siellä vähän niin kuin, miten mä nyt sanoisin kauniisti, mutta sillain, no sanotaan nyt vaikka vanhentuneita sitten sillä tavalla, että sieltä semmoista väärää tietoa sieltä tihkuu. Mun kollegani, tulivuoritutkija Jussi Heinonen, on parhaillaan kirjoittamassa kirjaa Suomen muinaiset tulivuoret, joka sitten toivottavasti ehkä noin vuoden kuluttua niin täyttää ja niin kuin tätä aukkoa. Että jos joku painakaa se mieleen. Tästä tämä Jussi Heinonen, niin itse asiassa niin kuin nyt kirjaprojektin kesken ollessaankin kyllä niin kuin sosiaalisessa mediassa niin päivittää näitä ja kertoo tähän liittyen asiaa. Että ehkä tämä Jussi Heinonen ja Suomen muinaiset tulivuoret, niin tämmöinen voisi löytyä antaa tietoa. Sitten samoin semmoinen kuin, ootas nyt, Elina Lehtonen ja Vihreä kivien jäljellä tai vihreä kiven arvoitus. Just niin, siellä on niin kuin, mä tunnen molemmat hyvin ja mä tiedän, että heidän niin kuin tekstinsä on niin kuin pätevää ja asiallista. Että ne on tämmöisiä, että on enemmän tulee mieleen just tämmöisiä, että on vähän niin kuin monia tämmöisiä lähteitä, joita varmaan joutuisi käyttämään, jos haluaisi erityisesti tulivuoriasioita opiskella suomen kielellä. Mä en ole ihan varma, musta tuntuu, että Jussilla saattaisi olla uusi blogi aiheesta, mutta mä en ole ihan varma. Joo, on muista, joo kyllä. Mä en nyt tähän hätään löydä sitä. Joo, kyllä mun mielestä onkin näin kyllä, että se on ollut niin kuin se syy, miksi Jussi kirjaa tekee, niin on nimenomaan se, että tämän kysyjän vastaus tavallaan ongelma, että ei oikein ole mitään sellaisia aineistoja. Ja mullakin itsellänikin ollut niin kuin jo vuosia niin kuin ajatuksena tämmöistä geologista tietoa, sitten jonkinlaista kirjaprojektia tehdä, että voisi niin kuin just kertoa tästä jännittävästä planeetan historiasta ja näistä prosesseista, niin sitten ihmisille suomen kielellä. Et englannin kielellä nyt sitten jo löytyy tietysti paljon enemmän asioita. Aivan, joo. No kirjaa sitten odottelemaan. Tältä uskon löytyy heti jengiä, jotka lukee sen innolla. Ihan tässä niin kuin loppumetreille mentiin. Kiitoksia turnauskestävyydestä, Arto Luttinen. Ja me sitten lopetamme esitelmän tähän ja jatkamme ensi viikolla vielä tähtitieteen naisten historiasta. Kiitos kaikille. Kiitos kaikille ja mukavaa kevään jatkoa.